Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa lauantaita. Äänetkin toimii, niin mikäs tässä päästellään menemään. Juu, hyvää huomenta ja mukavaa lauantaita. Huomenta Katja. Mites Katja sait nukuttua pelin jälkeen? Mun mielestä toi oli pirun hyvä peli kyllä toi, jännittävä ja mun mielestä Espanja kyllä osoitti, että se on kyllä ansainnut paikkansa loppuotteluun. Espanja pelasi hyvin. Belgia oli hankala vastus, kun Belgia on vähän semmoinen tasapelin joukkue ja niin edespäin. Joo, tiukkaa teki Katja, ne on vaikeita nämä jalkapallopelit. Mutta Espanjan piti palloa melkein koko ajan, että oli Espanja kyllä selkeästi parempi. Eli ei Espanja sinänsä ollut mitään hätää tuossa pelissä, että siinä mielessä. Mutta Katjalla on tietysti vähän huono, kun Katjalla on Argentiinan lasit päässä, niin se ei näe sitä kokonaisuutta. Voihan se olla, että mullakin on Espanjan lasit päässä, mutta kyllähän tuossa niinku pelissä oli selkeästi niin, että mikähän takia tuossa alhaalla on tuommoinen musta näkyy noin. Katja menee kohti Norjan voittoa. Joo, se olisi kyllä hyvä, jos Norja voittaisi, ei siinä mitään. Mä olen vähän samoilla linjoilla. Mutta se on epätodennäköistä kuitenkin, että Norja sen voittaisi. Jumalauta, Windows on kyllä rasittava. Mä avasin tässä, munhan piti aloittaa 8 tämä lähetys ja mä avasin tässä tämän koneen, niin kuinka ollakaan se oli taas tehnyt päivityksiä ja ei mennyt aukea kone ollenkaan. Ja sitten kun mä sain tämän koneen auki, niin siinä tuli joku MSN, eli tämän Microsoftin oma juttu tähän eteen. Ja siinä ensimmäisen Vita Pro-mainos tuli ja muuta. Ja sitten niiden poissaaminen ongelma, kun hiiri ei toiminut. Eli taas kerran tämä Windows oli poistanut mun hiiren käytössä päivityksen yhteydessä ja se piti laittaa uudestaan taas, poistaa ja asentaa uudestaan. Tämmöistä pikkujumppaa te saamme. Eli kyllä toi tietokone on mennyt takapakkiin, että koko ajan yritetään työntää muuta, mitä sä haluat. Että semmoinen peruskäyttö on tehty vaikeaksi. Ja mä en usko, että se Applen koneet on sen kummosempia, koska mä epäilen, että niissä on ja nämä omat murheensa, mutta siinä on se ero, että me Windowsin käyttäjät kerromme tämmöisistä ongelmista, mutta Applehan uskonton ei kerro, koska siellä Katja, sä oot käynyt ottaa se allergia, kun nokka vuotaa. Ei mun nokka kyllä vuoda, mutta on se vähän köyhäinen. Mä otin tuossa vähän tämmöistä suihketta, mutta mulla ei ole allergialääke. Pitäisi käydä hakemaan. Ei ole allergia, mutta ei mun nokka oikeastaan vuodakaan. Vähän se on semmoinen nuhasen olon, nöhösy. Ei se nuha ole, vaan se on siitepölyallergia. Mitä lie? Joo, tosiaan tämä tietokone tekee tämmöisiä mukavia temppuja aamusta. Ja se on aina silleen, jos tekee noita ajoituksia, niin aika usein se jostain syystä johtuu. Aina se tulee siihen kohtaan nämä murheet. Joo, eilen tuli käytyä vähän kuulaa työntämässä ja ei nyt voi kehua kyllä päivän kunnolla, että se on varmaan se edellisen yön huonosti nukkuminen vaikutti tuossa, että oli ihan pökkerössä, ei tullut oikein mitään, mutta kyllä sentään yli 8 metriä meni, että siinä mielessä, mutta ei nyt mitään kehumista kyllä ollut. Mä en osaa mitään tyyliä eikä halua osaakaan, mä menen ja runnaan sen kuulan vaan siitä. Se on lähinnä mulla heittämistä eikä työntämistä, mutta Katja sanoi, no arvaa, onko duunis kiva, kun kesken palaverin tulee koneesi uudelleen käynnistetään minuutin kuluttua. Niin, se on kyllä. Ja ne päivityksetkin on semmoisia vaan, että ne työntää mainoksiin. Mäkin tuossa katsoin tuon Microsoftin tallennetilasta on käytetty niin ja niin paljon, ja mä yritin, että saako se jostain tyhjennetty. No ainakaan tuosta äkkipäätä ei saanut.
Eli sitten pitäisi vaan nostaa lisää tallennetilaa, jos haluat lisää. No en halua. Et sitten kun tallennus tulee loppuun, niin sitten alustetaan koko kone uudestaan. Se on näin tässä mennään. Mutta toi Microsoft on kyllä ihan perse tässäkin koneessa. Kun tämän avaa, niin pitää se Microsofti siihen laittaa ja sitten sen jälkeen vasta kone sitten pitäisi samaa tunnuslukua käyttää Microsoftia. Ja jos ei sitä käytä, niin sen unohtaa. Eli kyllä tämä on hulluksi tämä tietokone meidät tekee. Näin se on. Tai en tiedä, tekeekö tietokoneet hullummaksi vaan vai onko se hulluus jo tulee esille vaan, kun tietokone käyttää. En tiedä, vaikea sanoa. Mutta joo, näitä on tämmöisiä pikkumurheita. Ja nyt on sunnuntai-aamu ja epäilen, että siellä jolla katsoja saattaa vähän tukajuuri olla kipeä. Ja nehän on aina itse ansaittuja, että se pitää muistaa. Ei se sattumaa ole. Arvas Katja, paljon paita maksoi. Tämä on uusi. Tämä värivalinta on siinä, että XXL-kokoja oli niin vähän ja mulla oli tarkoitus, että mä ostan 3 paitaa. Ja sitten siinä oli semmoinen hieman niin kuin armeijavärinen, mutta niitä ei ollut kokoja. Ja mustia oli, niin mä otin muutaman mustan ja tämän sitten ostin. Arva paljon Katja paidan hinta oli. Ihan uusi paita. Mikä on arvioisi? Hieton paita ja XXL-kokoisena löytyi tämän värinen. Mutta tämä ei ole mun lempiväri millään. Ei ole Temusta, kun ihan Suomen kivijalkamyymälästä. Eihän tämmöisistä Temuhintoja, en mä Temusta lähtisi hiettomia paitoja ostaa. Ei ole Temupaita. Siis kävin eilen ostamassa tuossa ihan kivijalkakaupasta. Katja, että okei, no sitten 20 euroa. Ei ollut Katja. Meinaatko, että mä kävisin 3 paitaa ostamassa 20 euroa kipalle? Se olisi 60 euroa. Niin. Siinähän menisi melkein koko eläke sileeksi pari paitaa. Niin. Tämä paita maksoi Katja uutena 3 euroa. Ja mustat oli 4 euroa kappale. Eli mulla meni kokonaiset 11 euroa, kun ostin 3 paitaa. Ja näistä paidoissa on vielä se hyvä, että nämä ovat pitkiä, että saa monestihan T-paidat tai tämmöiset sijoittumat paidat on liian lyhyitä, mutta jää tuohon mahan päälle pörsettää, mutta nämä menee tuonne housuihin asti. Katja sanoi toho, ja tämä on ihan vakiohinta. Ja nyt mä kerron Katja, mikä kauppa on. Eli kauppahan on tämä 157. Eli tämä uusi kauppaketju 157. Mä oon kyllä ostanut paidat sieltä jo varmaan 2 vuoden ajan. Siitä asti, kun se on tullut tonne, niin. Siellä on kyllä edullisia paitoja, naistenkin paitoja. Enemmistö siellä on kai naisten paitoja, mutta miehellekin löytyy. Tuo T-paitakin, onko se nyt 3 euroa kipalle T-paita, niin siihen ei pysty kyllä Espanja eikä Temu. Eli kun Espanjassakin on käynyt, niin sielläkin on 10 helposti tämmöiset paidat. Ja hiattomat on vielä enemmän kuin Espanjasta aurinkoon. Niin on kyllä edullinen kauppa tuo 157. Katsotaan, missä niitä myymälöitä on. Onhan niitä joka puolella. Tuossa on myymälät. Niin ne on lisääntynyt kyllä, kun sieniä sateella. Ei ihme näillä hinnoilla. Eli Tampere, Pirkkala, Turku, Hämeenlinna, Seinäjoki. Eikö niitä ole kuin 4, 5 paikkaa? Turussa on lähin Mä en tiedä, onko siellä kotiin kuljetusta muuten. Joo, kai siellä on. Ei tässä kyllä näy, että olisiko siellä. Tuolla on asusteet. Katsotaan ihan huvikseen tuossa asusteet. Lippahattuja.
Tuossa osta. One site. No niin. Katsotaan. Ostoskorjo meni tuote. Mistäs mä pääsen ostoskoriin? €7,90 lippaha. 1,90 tuli käsittelymaksua. Toimitustapa. Joo, sieltä saa tilattua netin kauttakin. Eli 157 niin saa tilattua netin kautta, että käydään katsoa. Ja sieltä löytyy kyllä kaiken näköistä vaatetta, mutta ei siihen messi-alushousuja varmaan löydy kuitenkin. Täytyy perusvärisiä. Joo. Mutta mä pidän kyllä aika hyvänä kauppana. Miehet löydetään hyvin paitoiseen. €3 saa XXL koko. Mutta sitten jos tulee X:iin lisää, niin ei sitten oikein löydy enää. Se on vähän sama ajatus kuin oli se New Yorkerilla, että niillä on edulliset hinnat, niin tämä 157 vetää vielä yhden pykälän edullisuudessa. Mutta Kiinastahan nämä varmaan tulee, mutta nämä on oikeasti hyviä vielä, nämä asusta, ainakin meikäläisen. Oi. Ja jos ihmettelee, mitä tänään juomana, niin tässä on Sihi, kyläkaupan Sihi kolajuoma. Tällä mennään tänä aamuna. Tänään on luvattu aurinkoista säästöä. Katsotaan, Kiinasta tulee kaikenlaista. Kyllä vaan. Huomenta vaan erittäin hyvin sanottu. Joko olet katsonut pelitilanteet? Mä en ole vielä katsonut, että. Mulla oli taas sitä huonoa tuuria, koska tämä Tielemans oli harjoituksissa loukkaantunut, siis lämmittelyssä loukkaantunut. Tielemassa se oli poissa Belgian kokoonpanosta. Ja Lukaku nyt vaihdettiin kentälle, mutta se ei saanut mitään aikaa. Eikä nuo Espanjan nyt tähdetkään oikein. Se oli kyllä hyvä se Jamali, se nuori, 18-vuotias. Jumalauta, se pelasi hyvin. Tosi hyvin haki paikkaa ja syötteli. Eemeli, kato Eemelikin siellä ja kiroilet. Hyi Eemeli, ei saa aamusta kiroille. Sun pitää sanoa himskatti tai jotain muuta. Espanja on vahva, Espanja on hyvä joukkue, pelasi eilenkin aika tasapainoista ja hyvää peliä, ei mitään ollut semmoisia isoja miinushetkiä. Mutta Belgiahan on paha vastustaja, kun mä olen kertonut ennenkin, että Belgia on niin tasapainopelijoukkue ja Belgia on pirun vaikea vastustajalle, kun ne osaa hyvin estää ne tilanteet. Harvoin Belgialle tulee isonumeroisia tappioita, se ei ole semmoinen. Erittäin hyvin, sait 4 pistettä enemmän, vaikka sulla oli reilusti enemmän pelaajia. Mites toi liittyy? Se on taktiikka, pistää pelaajia sen mukaan, kun tarvitaan, erittäin hyvin sanottu. Eli minä pelasin kierroksen paremmin kuin sinä. Onko tämä sinun myönnettävä nyt? Emeli sanoi, Ranska vie Espanjaa ja siihen luotto vahvana. No ei kyllä Emeli vie, Espanjahan sen voittaa. Eli se on Ranskalle pahin vastustaja tuo Espanja. Espanja on hyvä joukkue kyllä. Siellä ei Mbappe mene läpi kyllä. Mutta toi ihan hyvin tasainen varmaan. Voi olla jopa 0-0 peli. Pistä Emeli muistiin, että se voi olla 0-0 peli toi Ranska-Espanja. Erittäin hyvää huomenta, joo. Erittäin hyvin, vaikka se saa vähemmän pisteitä, niin mä oon pelannut huonommin. Että on se mielenkiintoinen ajatus. Aina mä pelaan huonommin, vaikka mä johdan sitä pisteestä ja saan vähemmän pisteitä, niin niiltä. Erittäin niille pelaajamäärä olisi pitänyt enemmän tietysti kiinni, mitä siihen valitsee. Toi ei pidä erittäin hyvin sanottu paikkaansa. Eli Tielemans loukkaantui joukkueen just ennen otteluun, niin sillehän nyt ei kukaan voi mitään. Ja Lukaku otettiin kentälle vasta ihan lopussa. Ja vaihtomiehet oli kaikki sairaslomalla. Eli se on sillä tavalla, kun sä teet noita vaihtoja, niin meillä on se ero, että sä tuhlaat pisteitä. Sä otit nyt 8 miinuspistettä, kun vaihdoit kentälle enemmän pelaajia, ja se ei kannattanut. Eli siellä on semmoinen juttu, jos otat yli 4 vaihtoa, niin sulla tulee miinuspisteitä. Mä olisin ottanut pari kierrosta peräkkäin, tehnyt saman virheen.
Niin se on se. Mä en itse ottanut miinuspisteet yhtään. Katja sanoi, toivottavasti ei tule 0-0, se on rasittavaa valvoa pitkästi. Kyllä se on Katja 0-0, että ei siinä mikään auta. Mutta onhan noin suunniteltu noin pelit sillä tavalla, että tosiaan että Espanja ja Ranska kohtaakin tässä vaiheessa. Eli silloin siinä olisi mahdollisesti joku muukin pääsisi loppuotteluun. Jos ne kohtaisi Espanja ja Ranska lopussa, niin ne olisi selkeä loppuottelu. Tässä on FIFA vähän taktikoinut kyllä. Annettu Englannille jopa mahdollisuus. Ei meni mielestä 6-0. Kyllä nuo porilaiset pelaajat on oman lukunsa. 6-0. Kerppeni huomenta. Toivottavasti tämä MP Puppe putoaa tosiaan Espanjalle on ärsyttävin koskaan. Vai Puppe on ärsyttävä. Katja otti -4 ja nyt tokana, mutta pisteen päässä voittaja. Ei se ole voittaja, vaan johtaja, Katja. Nyt vähän tarkkuutta termejä. En tiennyt sanoa, että tavallaan siis huijaamalla johdat, kun en kertonut aiemmin noista miinuspisteistä, vaikka seurasit mun joukkuetta. Enhän mä ole mitään huijannut. Siellähän on säännöt, kun liitytään tonne. Pitäisi lukea ne säännöt. Ethän se jumalauta, jos sä menet autokouluun, etkä lue ohjeita, niin voi muita autoilijaa syyttää, ettei ne sulle joka kerta antamassa neuvoja. Sähän alat erittäin hyvin sanot olemaan semmoinen, että ruokakin pitää sulle ruokalappu tuoda, että et sä tiputa rinnuksille ruokaa. Se on sitten muiden vika, jos soppa menee rinnuksille. Sitä vartenhan siellä pelissä luetaan ohjeet, en mä itsekään aina muista niitä lukea, että näin se menee. Sä et vaan erittäin hyvin tiedä, etkä osaa. Tää on se, koita se vaan nyt ymmärtää. Kauheat selityksiä, kun pelaa huonosti. Mä oon itse ainakin, kun mä oon pelannut, niin mennyt päin persettä, että en mä niin kuin siinä mielessä syytä ketään muita. Huonoa tuuria ja osaamattomuutta mulla on kyllä ollut vahvasti. Ihmiset Ranskaa juuri vähän jo kerran, kun Hollanti ja Ecuador tippuisi, no Englanti vie mestaruuden. Emeli, nythän sulla on hyvä paikka, kun heität kaikki jäljellä olevat joukkueet, niin joku niistä varmaan osuu kohdalle. Jos ei maailman loppu tule ennen sitä, niin joku osuu, Emeli, kun monta vaihtoehtoa heittää. Mutta unohda nyt, Emeli, se, mikähän sulla on ollut Hollantia ja mitä sulla on ollut, Paraguayta ja... Mä en muista edes kuinka monta joukkuetta Emelillä on enemmän joukkuetta ollut, mitä mukana koko kisoissa, niin voittajaehdokkaita. Katsotaan, se olisi hurjaa, jos noin paljon maaleja tulisi tässä vaiheessa. Kerppelillä on argenttilaisia tangoja täällä levyllä ladattuna odottamassa loppuottelu. Joo, Katjallakin on Messi-housut vetästy jalkaan jo. Semmoiset, Katjalla on semmoiset raappanat Kuuno Turhapulolle, missä on Messin kuva, niin se on vetänyt. Ne on kainaloon tuossa jo pari viikkoa sitten. Mutta siinä on Katjalla ja Kerppenillä vielä odottelemista. Mun mielestä toi Argentiinan joukkue ei ole mestariaineesta. Emeli Espanja Argentiinkaan ei vie. Erittäin hyvissä otetaan huomioon, että pelaa ensimmäistä kertaa ja jälleen kerran olet saanut pisteitä vähemmän tällä kierralla. Olen pari kertaa johtanut. No, sulla on hienoja tilastoja tuolla, mutta pitää muistaa, sun erittäin hyvin sanottu, että me kaikki pelaamme tätä ensimmäistä kertaa. Eli tässä MM Fantasus on eri säännöt kuin Premier Fantasus. Katja tietää, tämä ei toimi samalla lailla, että meillä on kaikilla ensimmäinen kerta. Mutta se on hyvä, jos sä saat onnea, että sä saat muutaman kerran enemmän pisteet kuin minä, mutta pistetaulukko on pistetaulukko. Emeli harmittaa Portugalin tippuminen. Mua ei kyllä harmita yhtään, vaikka Ronaldo onkin maailman paras pelaaja, niin Portugalin joukkue ei ollut hyvä. Se oli vaan näin, Emeli. Katja, ei vaan, nyt on Haaland kunnon viiki. Hyvä Katja, hyvä Katja, sä oot vaihtanut ton Messin pois sieltä ja Norjaa. Hienoa Katja. Katjalle nyt hatun nosto tästä. Se on muuttanut ton Messistä eroa ja polttanut Messi vaatteet ja Hollandin kalsarit vetänyt jalkaa. Hyvä. Tämä on hieno toiminta.
Erittäin hyvin sanottu selittelee vaan. Lue säännöt, mitkä siellä on. Nehän on luettavissa siellä. Ohjeet ja säännöt on luettavissa. Kerpeiset Maradona-paita Temusta tilasta, jos sekin auttaisi vähän. Temu paidalla voittaa. Emme saa, että kyllä Norjaa viedään, niillä kaasuja evät jo syötiin. Mietin, laitaisi tulosta 0-4 Englannin ensi syö voitossa. Siis Eemeli, hei, nyt ihan niin kuin suoraan sanottuna, niin älä laita tuommoisia 6-0 ja 4-0 tuloksia. Tässä vaiheessa pelejä ne on hyvin epätodennäköistä. Alkupeleissä ne enemmän tulee esille, mutta näin loppupeleissä niin molemmat joukkueet lähtee pelaamaan varovaista peliä, koska ajatus on se, että ei oma pää soi. Niin tuommoiset 4-0, 6-0 pelit on hyvin epätodennäköisiä. Kertoimistakin varmaan huomaa. Toki on niitä mahdollista tulla, mutta hyvin, hyvin epätodennäköistä. Ja Norjan voittokin on mun mielestä aika epätodennäköinen, että kyllä toi omalla tavalla Englannille tuo Norjan pelityyli on hyvin tuttu ja siellä on samoja pelaajia paljon englanniskin, niin kyllä Englanti tuon voittaa kanemaalilla, valitettavasti. Erittäin hyvä, että Norja voittaa 2-0. Miksi te noita nollia jakelette? Todennäköisin tulos noissa peleissä on 1-1. Eli Englanti-Norja 1-1 ja jatkoa, jolla sitten katellaan. Eli Emi, sä saatat olla oikeassa. Saatat olla. Niin eihän me tulevaisuuden nähdä, kun ei sitä ole. Kerpio Norja voi kyllä voittaa Englannin, jos vähänkään pelaa kuten edellisissä otteluissa. Mutta jokainen ottelu on uusi ottelu, se on vaan näin. Katsotaan nyt muuten toi tilanne tuolla tuolla FIFA World Cupista, että mikäs siellä on. Se on tietysti hyvä asenne, erittäin hyvä sanottu, kun et luovuta millään, vaikka olet paskat on housussa ollut pitkän aikaa, niin se on ihan siinä mielessä hyvä, mutta siinä mielessä, jos syyttää muita pelaajia ja itse ei lue sääntöjä, niin se on vähän huono systeemi. No periaatteessa eihän tuossa ole kun eroa kuin parikymmentä pistettä, niin onhan sulla mahdollisuus päästä ohi, mutta hyvin epätodennäköistä on kyllä. Ja Katja on pisteen kärjessä, Fotsi 3. Aika hyvinhän tämä tasasta tämä nyt on. On tässä kärjen ja meikäläisen välissä jo 100 pistettä, että sinne väliin pääseminen on kyllä vaikeaa. Ainut, joka selkeästi on perannut yli, niin Ari Korva. Hän on edelleen siellä 13, mikä oli hänen tavoite. Eli siinä mielessä. Katsotaan nyt, että saiko Jamali mitään säälipisteitä. Sehän pelasi hyvin kyllä. 3 pistettä vaan Jamalille ja oli Espanja ehkä paras pelaaja. Hyvin teki tilanteet toi. Seuraavassa pelissähän mulla on sitten täällä Argentiina Messi mukana ja Martinez. Ja tietysti Saksan maalivehti. Kyllä tässä vielä pisteitä tulee. Katsotaan, että eikä erittäin hyvin sanotullakin on Messi siellä vaan. Mulla on 3 pelaajaa tuossa pelillä ja sullakin on Messi, no siinä. Sulla on Haalandi muuten siellä ja sullahan käytännössä vielä mahdollisuudet saada, et sä nyt mua kiinni saa, mutta jotain sellaista. Muutaman pisteen voit saada, joo. Katsotaan, että näissä vaiheissa niin 1 maalin johto, niin se on siinä. Katsotaan, Kerppeni, kyllä Norjan voitolla mennään, ei tarvitse kuin se 1 maali enemmän. Ai vajaa 20 pistettä, joo. Mutta turha noita on spekuloida, jos se sarjataulukkohan kertoo tilanteen. Mutta ollaan me aika huonoja silti, kun tuo Katja ja nuo kärki on tuolla, niin kyllä me ollaan aika huonoja. En mäkään ole niitä sääntöjä ihan tarkkaan lukenut. Mäkin olen tehnyt semmoisia virheitä tuolla, kun en ole katsonut sääntöjä. Eli samat virheet, mutta en mä toki noin surkeita virheitä ole tehnyt, mitä sä oot tehnyt, mutta olen tehnyt virheitä kuitenkin. Ja silloin kun sä teet vaihtoa, niin siihen ilmoittaa siinä, että nyt siitä tulee miinuksia, että ei se voi yllätys sulle olla. Että pitäisi joku sanoa, että
että jos sä laitat ja siinä näkyy, että tulee miinuspisteitä, niin sitten silti vaihdat, niin ei se nyt mikään niinku semmoinen asia, mitä ei pysty ymmärtämään, jos tekee. Erittäin hyvä, että ei Norja pääse pärjää, ei Englanti pärjää Norjan puolustus pelkää Kanellansa. Saa nähdä. Ihmiset Norja nojaa liikaa Hollandia, ei muilla juurikaan nostaa, ei ole mitään juurikaan nostaa Norjaa mihinkään, Englannille helppo peli. Emeli ei se ihan noinkaan, onhan siellä muitakin Norja, Löregortia ja muitakin pelaajia. Siellä on paljon tuommoisia pelaajia, jotka pelaa ulkomailla, että ei se nyt ihan avuton joukkue ole. Eli kuten me näin, Emeli, Portugalilla oli oikeastaan vaan toi Ronaldo, niin se ei riittänyt Portugalille. Se on vaan näin, että ei yksi mies. Ei yksi miesten joukkuetta. Emeli on kyllä Argentiina marssii finaaliin helposti valitettu. Ei Emeli. Onko Emeli 6-0 täällä? Kerpö Katja, niin uskon minäkin. Erittäin hyvä, älä vertaa mua itseäsi, ollaan eri tasolla, mutta mulla on vaan lähtenyt pisteitä pois, kun peiteltiin sääntöjä. Ai jaa, semmoista on tehty. Ja totta on, että ollaan eri tasolla, siinä on aivan samaa mieltä. Siinä on samaa mieltä 100%. Ihmiset ei niistä runnari ole sateentekijöissä, mutta Portugalilla jo sama. Siinä on oikeassa. Niin, sanotaan nyt tästä vielä sääntöjen peittely. Siellä on kaikille säännöt nähtävissä ja luettavissa. Ja itsekään en ole niitä katsonut ja muutama virhe on sen takia tehnyt, mutta mä itse myönnän sen, että kun ei tiedetä eikä osata. Mutta omalta on erittäin hyvin sanottu, pistää mun syyksi, jos ei hän osaa lukea. Ja mä oon sitä mieltä, että sun kannattaisi koululaitosta syyttää, jos et sä ole oppinut lukemaan. Koitapa ottaa yhteyttä entiseen opettajaan ja sä sanoo, että kun et osaa lukea. Tai sit sä et ole suomenkielinen, sekin voi olla, mutta mä olisin kyllä kääntänyt sulle ton sitten vaikka arabiaksi, jos ei se olisi. Googlehan tekee tekoälyllä, voi kääntää, jos ei suomalaiset ohjeet istu. Mutta selkeät ohjeet siellä on ja joka siirto näkyy, että tuleeko plussaa vai miinusta. Että jos ei sitä ymmärrä, niin sitten on ymmärtämättä. Sitten ei vaan tiedä eikä osaa. Näin yksinkertaisesti. On se kummallista, että joku kun jää häviölle, niin se on muiden pelaajien vika, niin tämmöistä en ole kyllä aikaisemmin kokenut tämmöistä. Joku tämmöistä tekee. Kas kun sä et Katjaa syytä, Katjahan nuo säännöt tietää paremmin kuin minä. Katja siis oikeasti käy nuo säännöt tunnollisesti läpi ja niin edespäin. Niin kas kun sä et Katjaa sit syytä. Kerppi sanoi, että Italia olisi sekoittanut pakkaa, jos olisi kisoissa, oli kyllä katastrofi, kun ette pääseet mukaan. Se on kyllä totta, Kerppeni, joo. Katja Norja on nyt treenannut, niin kyllä se voittaisi yhden maalin. Katja sanoi, että mua voi syyttää, mutta eihän tuo erittäin hyvin poikko, sillä on pakko miele meikäläiseen. Se, on niin kuin, se varmaan menee nukkumaan, niin se miettii runnari sitä, runnari tätä. Ja aamulla se herää ennen kuin vessaan kerkeen, niin runnari, missä se runnari on? Mitä se runnari nyt on tehnyt? Mutta katsoppa sieltä erittäin hyvin sanottu se, että fanikaupasta, niin sieltä voit ostaa runnarimukeja, niin pitäisikö sinne oman aamalla laittaa yksi muki taas, niin voisit sitä sitten ihailla aina illalla ja aamulla. Ai erittäin hyvin sanot, meinaa ottaa 20 pistettä, okei. Emeli sanoi, että Italia on kyllä katastrofi. Filmijoukkue sekin, siellä suurimmat tähdet lopettanut, mutta Diego ja Vici. Erittäin hyvin sanoi, ihan muut pakkomieltä, että on kyllä runnari. En mä usko, kyllä se tulee hyvin tässä esille tässä satissa. Että tulee hyvin esille, mutta mä ymmärrän sen. Mähän olen ihana ihminen ja mukava tämmöinen kaunis mies, niin kyllähän se vituttaa. Nuorikin vielä, nuori sonni, niin sanotusti. Katja sanoi, että se oli kyllä ihmeellistä, kun Italia jättiin pois vaikka melkein koko maapallon joukkue.
oli sinne haalittu. Niin. Paitsi Suomikaan ei ollut. Emme sano, että Gianluigi Buffonikin taitaa olla ura suunnilleen ohitse, niin kaukana Italian huippua. Tuossa muuten tuli mieleen, että näissä kilpailuissa niin aika moni hyvin pelaaja lopettaa M-urakkansa näihin kisoihin. Siinä on pitkä lista, jotka ei enää esiinny. Eli uusi sukupolvi tulee jalkapalloon. Ja mun mielestä yksi uusi lupaavin, tietysti Hollandi on uusi. Kyllä mä sanoisin, että sehän vasta tuli 20 vähän, niin Hollandi on tätä uutta sukupolvea. Ja sitten on tämä Espanjan Yamal, mikä pelasi kyllä hyvin tuossa pelissä. Eli mun mielestä sai liian vähän pisteitä. Sehän vie monta kertaa kuljetti ylös ja syötteli. Ja ei se toki maaliin saanut. Sitä pidettiin. Silläkin oli väli 3 ukkoa kimpussa, jos katsoitte tuon pelin. Niin Yamalilla oli kyllä, se oli hyvin huomioitu sieltä laidasta. Että sen olisi pitänyt ehkä pelipaikkaa vaihtaa, koska sillä oli aina 3 ukkoa kimpus melkein. Silti se ohitteli niitä. Eli mun mielestä tuossa Espanja-Belgia pelissä paras pelaaja oli tuo Yamali kyllä. Vaikka ei nyt maalia tehnytkään. Emeli, sä oot Suomikin melkein parempi joku Italia. Eläs nyt, Emeli, lähet tuohon. Kohta sä sanoit, että Suomi voittaisi Italia 6-0. Katso jo pitkä lista lista, kenellä täällä oli ihan vika pelipäivä. Erittäin hyvin sanottu, että ei taida Yamallikaan olla aito espanjalainen, niin nimestä päätellen, niin, mutta hän on kyllä syntynyt ilmeisesti Espanjassa. Että miten nyt, mikä on aitous? Montako sukupolvea pitää olla, että on aito? Vaikea sanoa. Tästähän me ollaan väännetty tässä jo iät ja ajat, että Suomessakin jos syntyy henkilö, montako sukupolvea pitää olla, että se on suomalainen? Mitäs Katja sanot, montako sukupolvea pitää olla, että on suomalainen? Meillä on paljon maahanmuuttajia, jotka on syntynyt Suomessa, puhuu suomen kieltä ja on Suomen kansalaisia, niin kyllähän ne silloin niin kuin käytännössä on suomalaisia, mutta mikä se on se määritelmä sitten? Monta sukupolvea, Katja, pitää olla, että on suomalainen? Meillä on Helsingissäkin asuu henkilöitä, jotka puhuu umpisavoa ja ne on helsinkiläisiä. Jossain tuollaisessa ohjelmassakin oli helsinkiläisiä, ne puhuu ihan savoa. Niin ei ollut montaa sukupolvea ollut sitten. Vanhemmat puhuu savua ja niin edespäin. Kyllä mä muistan ne entisajan stadilaiset, ne puhuu kyllä niin stadia, että huh. Se oli se yksi kisahallin vahtimestarikin, niin se oli kyllä niin stadi pamlas. Eivät Uno Epsaniassa oli hyvä leffa, muuten Espanja hirveästi sytytä. No Barcelona on yksi mun suosikkijengi. Mutta Espanja on pelannut kautta aikaa hyvää jalkapalloa, Emeli, että sehän on selkeä. Ja mä itse tykkään Espanjasta myös matkustusmaana, mutta en mä tiedä, miten Uno siihen liittyy Espanjassa. Katja sanoi, että sanotaan tuohon, että jos olet tallissa syntynyt hiiri, ei se tee sinusta hevosta. Katja, edelleenkin sä kiersit vastauksen muuten. Mä kysyin, että montako sukupolvea se vaatii. Eihän me täällä jääkaudella asunut yhtään näistäkään suvuista, mitä meillä on, niin ei täällä kukaan asunut. Eli montako sukupolvea se nyt vaatii sitten, Katja? Ja miten se määritellään? Me suomalaisetkin on aika sekarotu, että ei tämä ole mitään yksittäistä rotua suomalaisia. Meitä on Venäjät tulleet ja sitten on Ruotsista tulleet ja muualta tulleet ja sitten on vielä alkuperäiskanta saamelaiset. Periaatteessa saamelaiset on niin kuin suomalaiset, eli meistä ei kukaan taida olla suomalainen. Katja, et sinäkään ole suomalainen, kun et ole saamelainen. Saamelaisethan oli alkuperäiskansa täälläkin, tai näin, niin. Eli ei mekään ole suomalaisia, kun ei olla saamelaisia. Kerppelästä jalkapallon huippu vuosikymmenet 95-2005, kun katsoo mitä pelaajilla oli kaikilla saadessa pelaamassa, sellainen ei ihan toistu. Erittäin hyvin sanottu, tykkäs Katjan sanomasta. Emeli Charles Paujala oli mun suomi. Emeli elää taas menneisyydestä. Empi saat oon, mie oon.
Niin helsinkiläinen, mie on helsinkiläinen, sitäkö tarkoitin? Kerppis, että jos sinulla on pysyvä Suomen passi, olet suomalainen, näin se vaan on valitettu. Joo, se on kyllä munkin mielestä, että se on niin pirun vaikea sitten määritellä, että on montako sukupolvea. Mutta on se omalla tavallaan niin kuin myöskin aika haastavaa, että jos te mietatte, että tänne tulee esimerkiksi ulkomailta henkilö, se saa Suomen kansalaisuuden ja Suomen passin, sitten se menee ulkomaille tekemään Englantiin rikoksia vaikka, niin sitten lehdet kirjoittaa, suomalaismies teki sitä ja tätä. Niin se on vähän outoa. Empri sanoi, että ei ole Pohjanmaalta, mutta muistahan se Empri, minäkin olen Pohjanmaalta ja Pohjanmaalle aikoinaan porukkaa tuli Ruotsista ja ruotsalaisia alueitahan siellä on vieläkin aika paljon Pohjanmaalla. Eli meidänkin suku on Ruotsista tullut aikoinaan 1500-luvulla. Katja, hei muuten, meidän suku on tullut Kauhavalle 1500-luvulla, niin voiko mut laskea jo suomalaiseksi? Siinä mielessä. Kai mut pohjalaiseksi voi laskea 1500-luvut suku Kauhavalta, mutta voiko laskea suomalaiseksi? Montako sukupolveen vielä mitä mennä? Kaatisen tilastojen mukaan ekan maahanmuuttajat on sitoutunut paremmin, mutta siitä se lähtee alenemaan. Erittäin hyvin on vielä jäänyt piste koukkuun. Katsotaan. Kati, sä oot vaan poskien mukaan sieltä Eskimo-kansasta. Eskimo-kansa, ei se Eskimo-kansa ole vaan saamelaiset. Eihän se mikään Eskimoiden kanssa ole tekemistä. Eemelistä tuli mieleen se elokuva Mies menneisyydestä. Niin Eemeli on kyllä joo, voisi olla näin. Kaurismäen elokuva. Empi sanoi, että jep, mutta siis on minä silleen Pohjanmaalta kotoisin on kumminkin asunut aika kauan Turussa ja myös Oulussa. Mutta sä käytät mie-sanaa. Mie-sanaa. Empi sanoi, että mie on savomurretta. Joo, kyllä mä tiedän, että miehän on tuolta Itä-Suomesta, mutta sä käytit itse sitä sanaa. Niin just niin kuin jos puhutaan helsinkiläisistä, niin jos on alkuperäinen helsinkiläinen, niin ei se käytä mitään mie-sanaa. Sitä mä meinasin. Minttu Hauska, mitäs nyt vängätään täällä? Ei tässä sen kummelta, mietittiin sukujuuria ja Katja ei oikeastaan vastannut tuohon kysymykseen. Mä kysyin monta kertaa, että montako sukupolvea pitää olla Suomessa, että niin on suomalainen. Ja kerroin myöskin, että meidän suku on tullut Kauhavalle Ruotsista 1500-luvulta, että aika vanhaa siinä mielessä pohjalaista on, mutta onko mä sitten aito pohjalainen vielä tai suomalainen edessä, vai onko mä hurri kuitenkin? Vad kostar det? Osaas mä muuta ruotsia? Det gör ingenting. Jumalauta, mähän puhun ruotsia niin sujuvasti jo. Kerppeni, sä oot Minttu kaikesta mahdollisesta. Niin on se Kerppeni noin. Kaatilat huomenta Minttu Hauska, toivottavasti, että miksi mieltä pahoittanut mieltään mun vassariksi haukkumiseksi. Minttu Hauska, että mä laitan viestin, että huomenta sukulainen ja sätti. Se ei varmaan näkynyt tässä mulla ainakaan. Tämä ei aina näy. Ei näy tässä. Empiri sanoi, että mä en asu Helsingissä, asun tällä hetkellä Turussa. Sanoin, että on huonosti, mutta tarkoitan, että synnyin Pohjanmaalla. Joo, mä olen itse kanssa syntynyt Pohjanmaalla ja olen asunut sitten Helsingin maalaiskunnassa, Vantaalla, Helsingissä. Olen myöskin asunut Turussa 4 vuotta. Ja sitten toki Tampereella. Ja sitten on tullut vähän asuttua tuossa, tai aika paljonkin asuttua Tuusulassa ja Järvenpäässä. Ja olen myöskin asunut Norjassa jonkun aikaa, kun olin töissä siellä. Mutta toki ei mun kirjat ollut Norjassa, mutta olen asunut Norjassa. Mutta Espanjassa on käynyt vain lomalla. Erittäin hyvä, että kun vaimosi on sanonut sinua sanon mukaan prinsessaksi, niin sieltä ruotsalaisuudesta se johtuu. Voi olla näin, en tiedä, mä en osaa sanoa.
Voi olla näinkin erittäin hyvä, en tiedä. Mutta mun mielestä se on hienoa, että nainen sanoo miestä prinsessaksi. Ja kyllä se omalla tavalla pitää paikkansa. Kyllä mä hyväksyn täysin tämän prinsessatittelin. Jos mä menen sänkyyn ja siellä on Hernessä ja Patiala, niin kyllä en mä pysty nukkumaan. Empri sanoi, että olet hauska vekkuli. Kiitos. Kato niin joo, kuninkaalliset. Mutta Ruotsistahan meidän kaikki asiat on tullut, ruuat ja karamellit ja kaikki muukin, tehtaat ja kaikki. Ruotsihan sen on tuonut Suomeen. Eihän suomalaiset ole muuta kuin mämmiä läntrännyt. Kaikki muuhan on tullut Ruotsista. Minttu Hauska, joo, mä katselin sitä lähetystä taustapirona kauhulla. Meinasin äänestää, mutta se olisi vaikuttanut yksi ääni valitettavasti. Joo. No ei se Katja siitä järkyty, vaikka väliin tehdään vähän suvakiksi, ei se mitään. Sehän on hyvä, että sehän kertoo vain, että on monipuolinen ajatusmaailma, jos sanotaan välillä rasistiksi ja välillä suvakin. Erittäin hyvä, että jos runnarisuku onkin jotain karkotettua ruotsalaista kuningassutkua. Ei ole karkotettu, eli esi-isä tuli Kauhavalle kirkkoon töihin, tämmöisessä kirkon, niin kuin mikä se nyt oli sitten, oliko se suntio vai mikä avaa kirkon ovia ja pistää kiinni ja niin edespäin. Eli vahtimestariksi käytännössä, vaikka se ammattinimike ei ollut se. Eli ei ollut karkotettu, tuli Suomeen töihin Ruotsista. Eli ilmeisesti Kauhavan kirkolla oli niin hiljasta, että sitten tuli tehtyä paljon kakaroita ja jälkeläisiä. Että kyllähän meidän porukkaa riittää meikin suvussa. Empri länträä mämmiä aika paljon. Ihan tähän aikaan vuodestakin menee mämmiä aika paljon. Itse tälläkin viikolla 2 raasia. Oho, onko 10 mämmiä? Sehän on ainut, mitä pystyy syömään, tuo 10 mämmiä. Jos siihen pistää kermavaahtoa päälle, niin sitten se menee. Emil, Ruotsista on tullut, mutta ne ulkomaisjengit haluavat sanoa, että ne tulevat. No, kun ei Suomeen levi se perinne. Minttu Hauska ei ainakaan ole suvakki. Kysytäänkö Minttu Hauska katsojilta? Katsojat aina tietää Minttu Hauska, näin ei ne itse osaa päättää. Katsotaan, että välillä rasista, välillä suvakki, vaihtelua pitää olla. Niin. En mä usko, että Katjalla kotona kuitenkaan tuon Ohisalon paitaa on kuivumassa. Kyllä se messipaita sillä roikkuu siellä. Vaikka se nyt ostikin Holland-kalsarit, mutta kyllä siinä messipaita vielä on siellä, niin mä en usko, että siellä Ohisalopaitaa kyllä roikkuu. Mä luulisin näin, mutta en mä toki tiedä. Maailma on ihmeellinen paikka. Kerppinen, että onhan länsipuoli Vaasasta Tornioista aika ruotsalaispainoinen, enkä pidä sitä ollenkaan pahana. Mitä Minttu Hauska ottaa sen pommituksen vastaan? Sunti on kirkon mies. Joo, kirkkoon se meni töihin aikana, mutta se oli niinku, mä en muista, silloin eri nimike oli siihen aikaan, mutta ei se nykyaikaa sitä nimikettä ei enää olekaan. Mutta sen virka oli lähinnä kuin semmoinen vahtimestarihomma siellä kirkossa. Se löytyy kyllä ihan noista sukukirjoista, että mun pikkuveli aikoinaan selvitti niitä aika pitkälle. Tuonne 1500-luvulle asti pääsi ja monessa eri kirkossa, jossain oli toki tuhoutunut niitä, palannut noita tietoja, mutta aika hyvin se löysi vielä. Katja sanoi, että vastimestari on suuntio. Joo, mutta siihen aikaan sillä oli eri nimike, että se oli tämä juttu tässä, että se oli entisaikaan eri nimellä. Erittäin joo, vai että ruotsalaisia. Niin, mistähän sun sukus, kun mennään 1500-luvulle, hei, mistähän se löytyy? Pohjanmaallahan on aika todella paljon tuli Ruotsista porukkaa ja jos te tiedätte semmoisenkin jutun, että 1900-luvun vaihteen jälkeen niin Suomessa suomalaistettiin sukunimi aika paljon. Eli että meillä oli aika monella, niin oli ruotsinkieliset tai venäjänkieliset nimet. Että erittäin hyvin sanottu, varmaan sulla on ollut venäjänkielinen nimi, joku saatana Kopovoloskia, mutta se on puolalainen. Sulla on varmaan erittäin hyvin sanottu, joku Vladimir Merorotski, ei yhdellä vai?
Kai sulla on joku Parkkov sukunimi ollut tai mikä lie. Joku venäläinen kuitenkin. Niin tuossa Iso-Kyrön kirkolta löytyy niitä luita paljon, kun sitä remontoitiin. Erittäin hyvä toinen puoli suvusta on kyllä Pohjanmaalta mullakin. Niin. Mutta Pohjanmaahan ei ole ikuisuutta ollut. Sitä ennen siinä on ollut jäätä ja muuta. Ensimmäiset asustajat oli saamelaisia. Eli meillähän saamelaisethan se oli niiden maa tämä aikoina. Eli jos miettii, että ne teki aikoinaan Lapin raunioita, niin niitähän löytyy Tamperetta myöten niitä kivikasoja pitkin Suomeen. Lappajärvikin on saanut lappalaisten mukaan nimensä. Mitä siitä sanot, Minttu Hauska? Että Lappajärven nimikin on tullut siellä asustaneiden lappalaisten mukaan, eli. Kerppeni sanoi, että Suntio meillä oli ennen aina sunnuntaina kovassa rapulassa. Hänen tuskin pysyi numerot käsissä ja vaihtoi virsiä taulun. Kaati sanoi, että mä en mitään mun oikeasta suvusta. Voi vain veikkailla, että poskien mukaan tuolta saamelaisista. Minttuhan kyllä on Pohjanmaalta ja Apinasta lähtöisin. No tähän Ari Korvan raportti pitäisi saada tähän asiaan. Se on totta jo, että Suomi on ollut lappalaisten maa ja saamelaisten, eli siinä mielessä sukuruusia ei kannata hirveästi hehkuttaa, että kuitenkin. Mutta mä en tiedä monessako sukupolvessa se lasketaan. Eli kuten mä olen kertonut, että niin meikäläisen isoisä on kauhavalainen, eli ja siitä varhaisemmat on kauhavalaisia. Mä oon itse syntynyt Keski-Pohjanmaalla, mutta kyllä mä en oikein tiedä. Mä oon vähän semmoinen sekoitus sitten, että Minttu, karvapussi oli ensimmäinen kyläinen Lapista Lappajärvellä, etsivät uusia alueita metsästykseen ja kalastukseen. Joo, huomenta vaan kanava. Onko paikat kipeät eilisestä kuulantyöntöspektaakkelista? Kanavahan työssä aina aika hyvin eilen kyllä, kieltämättä kohtuullisesti. Seuraavan kerran kun mennään, niin muista, että mulla on kuulat mukana, niin sun ei tarvitse rajata sitä kuulaa. Sä voisit vaikka nyt tässä kesän aikana niin hioa sen kuulan ja pistää siihen uuden värin päälle, että se olisi vähän niin värikkäämän näköinen. Kerppen sanoi, että joo, Suomessa ei ole muuta kuin yksi alkuperäinen kansa, eli saamelaiset. Minäkin olen muukalainen, kyllä. Erittäin hyvin sanottu, että mulla suku on 1200-luvulla asti suomalaisia. Toihan siis paskapuhetta suomeksi sanottuna. Meidän kirkonkirjat loppuu tuohon 1500-luvun paikkeelle. Sitä vanhempia ei enää juurikaan ole olemassakaan. Eli se on sitten vain kuulopuhetta. Ja sukunimet on vaihtunut moneen kertaan. Eli paskapuhettahan toi on. Sä taidat olla kyllä ihan uusi suomalainen. Mistä sä tulit? Mä en usko tuommoisia paskajuttuja, että pitäisi todistaa tonne, mutta meillä on suku tutkittu ihan kirkonkirjoista. Ne loppuu tuo 1500-luvulle. Sitä ennen juurikaan enää ole kirkonkirjoismerkintöjä. Johtuen siitä, että niitä kirkkojakaan ei enää ole, mitä on sitä ennen tehty. Ai, sulla on 1200-luvun kirkon papereissa. No missä minkä kirkon? Kerropa mullekin. Missä papereissa on 1200-luvulla kirkon papereet, kun ei niitä ole tehty kuin sieltä 1500-luvusta alkaen vasta. Ja meillä on paljon kirkkoja, joissa on palannutkin nämä tiedot ja niin edespäin. Minttu, jos karvapussiksi sanottiin, että siksi, koska sulla oli vyötäröllä hoikkumassa karvapusseja oravan nahasta, ja jossa oli tarvikkeita, ajan tarpeita. Kanavasat kohtuu kipeät, mutta kävi sen salin siihen päälle. Oi. Miksi sä aina valehtelet erittäin hyvin? Mä en tykkää valehtelusta. Sä oot nyt tehnyt tällä kanavalla niin monta kertaa sen, että mä en oikein tykkää valehtelusta.
Että jonkun asian voi jättää kertomatta, mutta on suora valehtelu, se on vähän lapsellista touhu. Minä vuonna Suomessa alettiin pitää varsinaisia kirkonkirjoja syntyneistä ja kuolleista? Suomessa varsinaisten kirkonkirjojen, historiankirjojen eli kastettujen, vihittyjen ja haudattujen luetteloiden pitäminen alkoi yleisesti vuonna 1686 voimaan tulleen kirkkolain myötä, vaikka jotkin seurakunnat aloittivat kirjaamisen jo 1600-luvun alkupuolella. Joo, eli 1600-luvun alkupuolella. Eli silloin kirjattiin myöskin noita aikaisempia tapahtumia. Eli ei löydy kirkonpapereista 1200-luvulla. Minttu Hasko, kyllä kylät muuttuu kauaa kohti mentäessä, muun muassa Karvala, Kettula, Nahkala. Nakkimuset suomalaiset on tuhoon tuomittu. Tässä sulla lukee, että mun suku on 1200-luvulta asti suomalaisia, niissä kirkon papereissa lukee, niin minkä kirkon? Eli en mä ole vääristellyt sun puheita, mutta noihän sä kirjoitit tuossa. Mikäs tuossa on epäselvää? Eli suomalaiset tuhoon tuomittu. Kerppäinen kanava kuuluu. Niin mikä kirkko? Ei toi ole mikään, sehän on kirkkoryhmä toi evankeliumin luku, mutta siis mikä kirkko, jos sä väität 1200-luvulla ja sä tarkoitit, että 1500-luvun papereissa on kirjoitettu näin, ollen sieltä 1200-luvulta asti. No ei ole, kun ei niitä kirkonpapereita ole tehty vasta 1600-luvulta. Eli toikin, kun mä sanoin 1500-luvulta, niin se on 1500-luvun lopulla joskus, mä en muista sitä vuotta, mutta tarkkaan. Kanasot Kerppeni, otan tuosta kopin. Eli ei niitä ole menneisyyteen kirjoitettu 1600-luvulla mitään 1200-luvun tapahtumia, että höpönlöpö hyvin erittäisi. Milloin evankelis-luterilainen seurakunta on perustettu? Suomen evankelis-luterilainen kirkko syntyi uskonpuhdistuksen myötä 1500-luvulla ja itsenäisenä organisaationa se irtautui Ruotsin kirkosta vuonna 1809 Porvoon valtiopäivillä. Eli tuo evankelis-luterilainen kirkko on perustettu vasta 1500-luvulla, niin siellä ei voi olla 1200-luvulta mitään syntymäjuttuja ja muita. Höpönlöpönlöpö. Kaarinan kirkon papereissa. No joo, Kaarinan kirkkohan palo, hei. Milloin Kaarinan kirkko rakennettiin ja milloin se paloi? Nyt voit lopettaa noin höpö-juttu. Mä en jaksa enää tuhlaa aikaa tähän. Kaarinan kirkko, nykyinen Turun Pyhän Katariinan kirkko, rakennettiin nykyiseen asuunsa keskiaikaisena kivikirkkona 1440–1450-luvuilla. Eli 1351 on ensimmäinen Kaarinan kirkkoversio löytynyt ja silti siellä on 1200-luvulta oltu syntymätodistuksia, että höpönlöpö, älä nyt viitti enää. Ehkä se nyt tuli selväksi jo, mutta yleisesti ottaen tuonne paskanjauhaminen on paskanjauhantaa, tiedät sen itsekin. Eli ei siltä osin enää jatketa keskustelua. Täällä on aina kun lähtee valehtelemaan, niin siinä on aina lyhyet jäljet. Mä itsekin sanoin, että meidän suku on 1500-luvulla tullut tuonne Kauhavalle ja se on tullut siinä 1500-luvulla jossain loppupuolella, mutta en tiedä tarkkaa vuotta. Kerppeli on Eemeli, valitettavasti luuneen tiedä, mutta hyvin säkin työnnät. Eemeli, kanava saattaa työttää enemmän kuin minä. Kyllä mä luulen Eemeli näin, että ei toi välttämättä ole Eemelin laji. Et Eemelin laji ihan kuntosali, kunhan se pääsee sen kynnykseen yli, vaan se on vielä. Minttu Hasko, mä oon joskus niitä kirkonkirjoja lukenut. Siellä on esimerkiksi naisia, jotka oli kevytkenkäisiä, H-lla alkavia, kun ne oli kuolleet, niin luki kuollut säädetön, niin jos oli lapsi, niin oli äpärä. Joo, eli kokotteja oli siihen aikaan naiset.
Miten se oli? Ylellistä elämää viettävä kevytkenkäinen nainen. Mä en nyt tiedä, viettikö ne aina niin ylellistä elämää, mutta ehkä se Kokotti-nimitys tulee tuolta Ranskasta. Siellä ne varmaan vietti sitten. Kerpesot valehdella saa, mutta ei puhua mahdottomia, sanottiin ennen. Niin, eikä pidä aliarvioida kuulijaa, jos lähtee ihan puuta heinää puhumaan, mutta annetaan sen olla, turha tuosta on vänkkää. Se ei muutu siitä. Ja mitä siellä on väliä? Katja ei ole edelleenkään vastannut, montako sukupolvea pitää olla Suomessa, että on suomalainen. Katja, vastaa tähän, yksinkertainen kysymys. Katja, että onneksi me ei ole ministereitä, ne ei saa valehdella. Niin. Otapa erittäin hyvin sanottu selvää, onko sulle valehdellut, käypä selvittämässä, mutta se on vaikeaa löytää papereita 1200-luvulla, kun ei ole kirkkojakaan silloin ollut. Ja tuo evankelialainen seurakunta perustettu vasta 1600, että siinä on vähän haastetta sitten. Minttu on se Kokotti, mä en ole kuullutkaan, viittaako se Kanalaan Kotkotti. Ei, se on siis Kokotti on se nimitys ja se on ylellistä elämää viettävä kevytkenkäinen nainen. Katja sanoo, että ei yhtään. Se on vaikea. Kerpö, Katja, suosittelet, että käytät veto-oikeutta. Eikö se ole veto-oikeus muuten? Miksi ne sanoo aina telkkarissa veto-oikeus? Sanooko se väärin vai onko se veto-oikeus? Kerppäni, niin selvitäpä tämä nyt tässä. Onko se veto vai veto? Ne sanoo monesti uutisissa veto-oikeus kahdella teellä. Mutta nämä on semmoisia mielenkiintoisia asioita, että jokainen luokittelee tämän oman elämänsä tai maailmankuvansa semmoiseksi kuin on. Mutta kyllähän niin kuin esimerkiksi nyt kun katsoi noita jääkiekkokisoja, niin siellä oli kyllä näitä niin sanottuja Suomessa syntyneitä ulkomaalaisen näköisiä, niin kyllä nekin juhli Suomen voittoa samalla lailla. Tämä on vähän semmoinen, mäkin tiedän muutaman tyypin, jotka on jopa muuttanut Suomeen ja ne tekee Suomessa töitä. Ne on hyvin suomalaisia, niin kuin kannustaa suomalaisuutta ja muuta. Että tämä on, mä sanoisin Katja, että ongelma ei ole se, että joku tulee ulkomailta Suomeen, niin se nyt ei ole ongelma. Mutta se on ongelma, jos ei se integroidu Suomeen, että silloin siitä tulee ongelma. Eli nämä, jotka tulee ulkomailta ja integroituu Suomeen, nehän on hyvinkin suomalaismyönteisiä ja muuta. Mutta sitten näitä on meillä, jotka on asunut 10 vuotta eikä osaisi puhua suomea. Se on se juttu. Katja, että nyt vastasin, enää ei voi vinkua. No mä en tiedä, hyväksynkö mä sun vastauksessa, mutta eikä se mun tarvitse kaikkea hyväksyä. Minttu Kerppeli, mitä se kaupunki ja kuntien otto-oikeus? Sitä ne käyttää, jos on pakko. Kerppelisen termi tulee antiikin Roomassa, missä kansan tribuuni oli veto-oikeus kaikkien virkamiesten päätöksien, diktaattorien päätöksiä lukuun ottamatta. Nakkimuusi sanoi, että Ranskan jalkapallojoukkue täynnä uudis. Tarkoitatte, että uusranskalaisia varmaan. Olihan siellä niin muutama alkuperäisranskalainen ulkonäön perusteella tämä, mikä se nyt oli? Digne nyt ainakin oli ja oli siellä joku toinenkin. Minttu, suurin osa ei integroidu, eletään siitä, vaan mä en usko, että suurin osa, että kyllä mä uskon, että iso osa integroitu, ei voi sanoa, että suurin osa. Ja parissa sukupolvessa ainakin niin sitten lisääntyy. Huomenta vaan Heidi H. aamupäivään. Tapsa sanoi, että se on veto-oikeus. Okei, että siinä on 2 O:ta eikä 2 T:tä. Eli ei ole veto-oikeus. Tai siinäkin on 2 E:tä kyllä ja 2 T. Veto-oikeus. Eikä veto-oikeus. Onko se veto-oikeus? Vitsi, mä en muuten tiedä. Erittäin hyvin sanottu oli Digne pelissä. No se on hyvä pelaaja kyllä toi Digne.
Mitäs muuten Eemeli on paikalla ja Eemeli ei ole hehkuttanut tässä yhtään. Mitäs Eemeli sulle on tapahtunut? Sä et ole hehkuttanut tätä yhtään. Nyt Eemelille keltaista korttia tässä. Et Eemeli on ollut paikalla aamusta alkaen. Eemeli ei ole yhtään hehkuttanut, kun Espanjan maalin hän teki Merino, mikä pelaa Arsenaalissa. Tai ainakin viime kaudella pelasi Arsenaalissa Merino. Niin Eemeli olisi pitänyt ensimmäisenä täällä huutaa, että Arsenaalin pelaaja teki maalin. Ja Eemeli oli ihan hissuksiin. Tätä mä kyllä hämmästelen. Katsotaan juuri tämä. Me duunissa Espanjasta ja Meksikosta niin hyvin integroituneet. Liput vedetään salkoon Suomen päivien mukaan ja he joutuu hakemaan oleskelulupia. Kerppeni, saat Lassisen latinassa saa äänettää vetoa, mutta nykyisessä eurooppalaisessa kielten vaikuttaessa Suomessa äänettää usein veto tai veto, otto-oikeus. Eemeli, sä oot mitä hehkuttanut? Eemeli, kun ette hehkuttanut, sun Arsenaalin pelaaja teki ratkaisun maalin. Et kyllä tuossa nyt Eemeli vähän sua huolimattomuutta, että sä et huomannut tätä. Mun mielestä sä olit vakuuttunut Arsenalin fani, niin sunhan olisi pitänyt tässä nyt olla kyllä hyppi ikkunaa ja huutaa. Merino teki. Eemelihan on niin Arsenal fani ja Merino on sen suosikki tietysti, niin Eemelillä on spiidotkin tehty Merino villasta, eli olisi luullut, että Eemeli olisi hehkuttanut, mutta näin se menee Eemeli, että aina ei huomaa kaikkia tämmöisiä. Sivusta seuraa ja huomaa tämmöiset jutut. Narkkimos, että Eemelistä on tullut vanha ja jaksa. Niin, se voi, niin, aivan, joo, mä en ajatellutkaan. Eemelin mielestä väärä maa, mutta Eemeli se pelaajahan siinä oli se juttu. Kerppinen sanoo, että veto äänetään veetto, koska se on latina ja tarkoittaa minä kiellän. Tämä yksi väitti, että se on veto. Mutta mä muistan, että telkkarissa on sanonut veetto-oikeus. Sen takia mä ihmettelin, että miksi siinä on liikaa kirjaimia. Mutta Minttu Hauska sanoi, että se jonkun aamun postijakajakuva näytti vähän Eemeliltä, se joka antoi runnoille aamulehteen. Mutta mähän pyysin tekoälyä tekemään Eemelin näköisen kuvan. Eli tekoäly teki, mä pyysin tekemään, mä annoin sille niinku tämmöisiä ohjeita, millainen se on, niin tekoäly teki Eemelin näköisen kuvan. Sehän ei ole Eemelin kuva, mutta se on Eemelin näköinen kuva. Eli tämä tekoäly kyllä joskus onnistuu mun mielestä, jos sä sait tuosta tuon Eemelin näköisyyden, niin silloin tekoäly on onnistunut tekemään Eemelin näköisen kuvan. Mun mielestä se on vähän liian nuori se kuva ja sitten se on vähän liian vaan kalpea, mutta mä yritin sitä sitten säätää, niin tekoäly meni huonompaan suuntaan, niin sitten jäi toi kuva voimaan. Eemeli käyttää veettoa oikein, että ei tarvitse turhaa hehkutella. Mento ajaa, no sillä asia on selvä. Kerpes, kaikki on oikein, kun ne sano meettoa. Kate sanoi, että YK:ssakin veetto-oikeus, mutta muun muassa Venäjällä ja Kiinalla niin on oikeudenmukaista. Minttu Askas naama ei kyllä ihan täsmännyt. Kyllä se aika paljon samaa näköä, mutta se oli vähän liian nuoren tekijä kalpea. Sitten mä yritin vähän muuttaa sitä, niin se meni sitten liian kauaksi, että toi tekoäly. Erittäin hyvin siihen tekoälyn selviönäkijä kuvassa taisi olla liikaa hiuksia. Sitten selvinäkijä kuvakin teki liian vanhan näköisen. Mä pyysin tekemään vähän nuoremman näköisen siitä, että se laittoi, kun se lisäili hiuksia sitten. Mä en silleen kiinnittänyt huomiota. Mutta siinäkin jo useamman version tekee, että monesti käy. Tuosta aloituskuvastakin, mikä tässä lähetyksessä, niin perätti 5 versioa ennen kuin sain suurin piirtein semmoisen, mitä mä halusin. Ei se ihan täydellinen ole toikaan, mutta se on nyt aika lähelle sitä. Että ei toi tekoäly harvoin tekee niksnaks nuo kuvat, että väliin siitä joutuu vähän lisää ohjeita. Mutta se on hyvä, kun tekee noita videoita muuten ja sitten ottaa kuvatkeet tuolta YouTube-studiosta, laittaa ehdotuksia tai kuvakkeeseen, niin se antaa kyllä aika hyviä. Parempia, mitä itse saisi ehkä väsättyä. Photoshop on mennyt aikaa.
Minttu Hauska inhoaa jotenkin tekoälyä touhua, ei olus ollenkaan sitä. Se on hyvä toi tekoäly, se on kyllä kiva. Tekoäly on ystävä. Minttu Hauska, tekoäly on ystävä. Mutta Minttu Hauska on sitä vanhaa jääräpäätä, että siellä tulee varmaan Minttu Hauskalle, että postikin tulee paperisena ja sitten Minttu Hauska käy aina pankissa asioimassa eikä käytä näitä pankkisovelluksia, että tämä on näitä. Tapsa sanoo, että tekoälykin sanoo vetoo. Okei. En tiedä, siinä on 3 versiota tullut tähän, niin kyllä mä näistä jollain pärjää. Minttu Hauska pitää sitten ruveta sen ystävän kanssa höpöttelemään. Raapaset Minttu Hauska pullon viinaa, niin sun menee koko yö sen tekoälyn kanssa väitellessä. Mitäs katsojat olette mieltä, jos Minttu Hauska rupeaa nyt harrastaa tekoälyn kanssa keskustelua, koska tekoäly on semmoinen, että se ottaa opikseen ihmisten puheesta ja sen mukaan toimii, niin meille tulee tekoälystä Minttu Hauska versio. Säkö kysyt, että mikä päivä tänään on, niin sieltä tulee kauheat paasausta 2 tuntia, mikä päivä on. Siinä on kyllä ihmeissään käyttäjäkin. Katso nyt koirille sabuskaa, pieni hetki, ökönblikt. Minttu Hauska tekoälyn kanssa vänkäystä? Joo. Mä olen sitä harrastanut aika pitkään ja välillä se toi tekoäly, jossain asioissa se on kyllä ihan kunkku, mutta jossain asioissa sen kanssa saa tosissaan vääntää ennen kuin tulee oikea vastaus. Eli tekoälyn kanssa ei kannata ensimmäiseen vastaukseen aina hurahtaa. Mutta jossain semmoisen pikaisen vastaus, niin kuin tänäänkin käytin, niin nyt on aika lähelle sit varmaan sitä oikeaa vastausta. Toki voi niissäkin olla puitteita, mutta kyllähän se tiedetään, että meidän kirkkokulttuuri on kuitenkin aika nuorta. Mä en tiedä sitten, miten on tuolla, jos mennään tuonne Espanjaan ja tuonne Portugaliin, millaista kirkkokulttuuri siellä on. Mutta entisajassa ei sinänsä ollut kirkkoja, ne oli jotain pyramideja, ties mitä. Kanavasat pitäisi testaa, joskus laittaa 2 puhelta juttelen kesken ja antaako molempien keminen omat roolit. Esimerkiksi toinen oikeasta, toinen vasemmasta laittaa ne väittelee. Joo, se pitäisi vaan mennä automaattisesti, ettei tarvitse erikseen käyttäjän napsauttaa siihen. Kauanko ne keskustelee, niin. Joo, se pitäisi olla periaatteessa sitten. Se toisen pitäisi aina odottaa toisen vastaus eikä keskeyttää. Mutta tuossa on tuo luurin kuva tai mikrofonin kuva, joutuu käyttäjä tekemään. Kerpeen laita kanava halvat puhelimet, ne nimittäin sulaa. Asiasisältö. Minttu Hauska, sä oot puhelimet ylikuumenis. En tiedä. Kyllä kai joku sen on testannut, kyllä mä uskon näin, että kyllä Jenkeissä on näitä nörttejä, niin varmasti Savi sanoi, että oot Koat V-striimaa, en tiedä mitä toi tarkoittaa. Onko Koatti lammas vai mikä se on? Oot Koat W-striimaa, en ymmärrä mitä tarkoittaa, en osaa sanoa. Ilmeisesti jotain helvetin tärkeää. Kanavassa olet pakastimeen tappeli. Niin mä muuten katsoin, niin tämä kanavahan on, onko mä nyt tämän perustanut vuonna 2007, mitähän se nyt on? Mistä mä nyt näkisin sen? Katsotaan tosta, niin näenkö mä täältä sen? Ei se tosta kyllä suoraan. Täältä voisi näkyä. Mä en tiedä, onko tämä ihan totuus. Mä oon poistanut jonkun verran videot. Mutta tässä lukee, että vanhin video on 17 vuotta sitten tehty. Eli
Eli kun mä sanoin, että mun toisella kanavalla tuleeko sinne nyt 18 vuotta tai tuli täyteen, niin tämä kanava on, tai siis että on tubettanut, niin tämä kanava on 17 vuotta sitten, on ekan kerran tehnyt, mutta mä oon sitä vuotta sitä aikaisemmin tehnyt jo. Kanavat pakastimeen tappelee. Erittäin hyvä, mitä tekoiluta, mitä tarkoittaa. En mä jaksa kysyä. Salihintimies, mitä koonaaminen tarkoittaa, en tiedä. En tiedä, mitä on koonaus. En osaa sanoa. Nykyaikana käytetään semmoisia sanoja, mitä mä en kyllä ymmärrä. En tiedä, mikä on koonaus. Ja mitä tarkoittaa tupla V tuossa. En mä ymmärrä. Minäkö tyhmä? Nyt en kyllä ymmärrä. Tupla V voi olla mitä vaan. Joo. Erittäin hyvin sanottu EMS, eikö se jo aika kallio ole? Salihintti kysyy, että mitä on ritsaaminen? No ritsaaminen on yhdellä zetalla, niin ritsaaminen on ainakin varastamista. Savitsot V on niin kuin voitto. Mikäs toi goatti sitten? Oliko se lammas? Lammasvoitto. Vai voitto lampaasta? En tiedä. Tuo ritsaus oli ainakin varastamista entisaikaa tai näpistämistä, mutta mä en tiedä mitä sen ritsi nyt on. Eemis on siksi just miettinyt, että kandeis vetää kaikki vaan. Siis V the rich. Putin and the rich. Kerpöset great all time luultavasti oikein. God greatest of all time. Joo, okei. Se oli positiivinen kommentti. Mä ajattelin, että se on negatiivinen. Että joku vuohi, tupla V, koatti. Mikäs vuohi on? Eikö aika lähellä joku koatti ole? No joo, okei. Salihintia koet kaikki aikojen paras. Joo, en ole kyllä tiennyt tuota sanaa. Täysin outo mulle. Savisoit, nyt on kyllä supit kohdillaan hyvä kanava. Kiitos. Tämä on vanha, joo, tosiaan 17 vuotta, mutta 18 vuotta on ollut tämä. Eli mä oon 18 vuotta tubettanut. Ja tuolla toiseen kanavan vissiin se on 10 vuotta, jota en muista. Näin se menee. Erittäin hyvä EMS, anna mennä vain. Toisaalta onhan se aika pälvikaliukon asenteellisen näköinen. Ja sitten Emeli, jos sä ajat kaljun pois, niin heitä se lippahattu helvettiin, että se on kamalaa sitten, jos jää jos on kalju ja siihen lippahattua, niin jää ne auringon rusketusraidat jää sitten, niin se ei ole kyllä hyvän näköistä. Minttu Haskasa, entäs sen lähetkö Ritsalle, eikö kylille treffeille mukaan kyytiin Tarakalle tai jotain semmoista? En kyllä tiedä. Ei ole Minttu Haska ikinä kukaan pyytänyt Tarakalle. Emil sanoo, että kunnon kaljukin voisi olla vaihtoehto. Joo, mä oon sitä mieltä, jos hiukset lähtee päällä, että vetää kunnon kaljussa. On kyllä siistimän näköinen. Salihintti laittaa kanavan tilaukseen ja vaikuta designalta. Kiitos Salihintti. Erittäin jos et jätä pälväri vaan. Älä jätä, Emeli, vedä vaan kokonaan ja lippahattu pois ja saat hyvän rusketuksen. Kerppesät oli mullekin pari viikkoa sitten katsoin. Mutta ei se ole kalju mikään huono asia. Se tulee, jos on tullakseen. Mulla on tämmöinen luonnonkihara tämä tukka. Ja tämäkin mua rasittaa kyllä välillä aamuisin. Jos tämä pääsee vähänkin pitemmäksi, niin tämä, jos ilmansuuntia on 4, niin kyllä tämä 10 suuntaan sojottaa aamusta. Ai niin, on meillä ne väli-ilmansuunnatkin. Koillinen ja Kaakko ja Lounas ja mikä se yksi sitten oli. Minttu ja EMS muista se pallivaha kalju, kalju. No, joo, Turussahan myydään pallivahaa. Olen saanut lahjaksi kyllä, mutta
Salihintti kysyi, onko vinkkejä antaa, kun ei osaa puhua naisille. Ei niille kukaan osaa puhua. Et mä nuorempana, kun mä heitin naisseuraan, niin mä vetäisin kunnon kännit, niin sillä selvisi aika pitkälle. Eli mutta miehellä on sellainen ongelma silleen, kun naisen kanssa puhuu, niin sitä varoo liikaa. Eli mies yrittää antaa itsestä oikein hyvän, mies yrittää antaa itsestä erittäin hyvän kuvan, niin naiselle sitä änkyttää ja sönkkää, kun pitäisi puhua silleen luontevasta. Eivät lippahattu, Setsoni saisi olla. Stetson. Kerpesi, että Ronaldinho dyyli. Runnarido-tyyli. Erittäin hyvä, että päiväkalli kyllä vanhettaa 34-vuotiaasta, niin se näyttää 5-60-vuotiaat. Se on totta, kyllä se vanhettaa. Savis kysyi, että onko tämä green screen? Ei ole, tässä ei ole green screeni, että on tällä ohjelmalla tehty tämä ilman. Mulla on ollut se green screenikin käytössä, mutta se on niin haastava, kun tilan puutteen takia, niin se ei oikein mulle sovella. Eli mulla on omalla tavalla, mä vien niin paljon tilaa, että se ei vaan mulle sovella. Se pitäisi olla semmoinen tämmöinen niin kuin puoliympyrä green screen, sitten se sopisi mulle, mutta tämmöinen normi suora green screen ei käy, se vie niin paljon tilaa, että tai sitten se pitäisi olla semmoinen, että jos siinä olisi jalkoja oikeastaan ollenkaan. Mutta joo, naisten kanssa puhuessa vinkkejä, niin mä oon siinä mielessä, mä sanoisin sulle ohjeeksi näin, että älä yritä liikaa, niin se toimii. Eli eihän naisissa ole sinänsä miehiin mitään eroa, että itseensä ei saa kehua ollenkaan, ne katsoo, että se on huono piirre, mutta ei saa itseensä haukkuukaan. Ja tietysti, sanotaanko näin Salihintti, niin jos sä naisen kanssa juttelet, niin kysele sitä naista ja leiki edes, että sä oot kiinnostunut, se toimii ehkä parhaiten. Vähän kehut, ei liikaa, se menee vähän sitten turhapuron nylkyisen hommiin, jos liikaa kehuu, mutta kehut silleen niin kuin vähän, mutta ei liikaa. Ja sitten olet hyvin kiinnostunut naisen jutusta, mutta ei liikaa. Että jos päivällä olet juttu sillä naisen kanssa, niin älä mene yöllä sitten stalkkaamaan, vaan pidä keskusteluissa. Mun mielestä noit toimii aika hyvin. Onko jollain vielä parempia? Mutta kyllä mä sanoisin, että jos naisten kanssa haluaa yhden seuraa, niin känni päälle ja baariin. Että sehän on se vanha perinteinen. Se on hyvin toimiva, ainakin ennen se oli hyvin toimiva taktiikka, en tiedä nykypäivästä. Mä en käy baareissa, niin en osaa sanoa. Eikä mulla ole tarvettakaan, kun juuri tuli 31 vuotta avioliittoa taakse. Että 31 vuotta on oltu naimisissa ja onnellista aikaa. Mä oon hyvin tyytyväinen, että näin tapahtuu. Ja se voi johtua siitä, niin kuin sullekin sanoin, että mä en älyssä jännit. Mä olin oma itseni vaan, tämmöinen kuin mä oon. Höpötän niitä näitä ja pöpötän ja käyttäydyn suhkot hyvin, eli sekin on vielä. Joo, eli annat itsestäsi luotettavan kuvan, mutta älä kehu ittees liikaa. Et mieluummin kehut naista ja kyselet kaiken näköistä. Vaikka itseä vituttaa typerä kysyä tämmöistä, mutta kysy silti vaan. Ja siinäkin on tietysti, että minkä tyylistä naista hakee, että se on kaikessa oma puolensa. Mintoiska sanoi, että paha sanoa, mutta sanon kumminkin, ruma akkakin saa seuraa yöllä, jos haluaa, mutta miehelle se on vaikeampaa. Savi sanoi, mitä jos vaan sönkötän, kun puhun sille. Niin se on just yksi ongelma, että yrität liikaa. Eli menee sinat sakasin, kun yrität liikaa. Eli siitä ei tule mitään, se on kyllä totta. Se menee se sönkötys liikaa ja hei, nyt mä kerron teille semmoisen jutun, mikä pitää paikkaansa. Itsekin on todennut, kun te menette ensin reffeille tai näin, te yritätte olla mahdollisimman hyvin ja sillä tavalla. Sitten istutte sen naisystävän vieressä ja näin, tai miesystävän, miten vaan. Niin sitten tulee niitä hiljaisia hetkiä. Niin älkää yrittäkö keksiä väkisin sanomaa, se ei toimi. Siitä tulee semmoinen junttimainen olo, jos väkisin keksit. Että nämä hiljaiset hetket kuuluu tämmöiseen ensireffiin. Että ei koko ajan päästä menee, että mitä sulle tapahtuu ja mitä näin. Vaan ne hiljaiset hetketkin kuuluu siihen rehvaamiseen.
Eli sekin pitää ymmärtää, että se ei ole huono, jos on tulee niitä hiljaisia hetkiä. Mä katsoin tuossa, kun oli tämä Maajussit Morsiam, niin siinäkin kun jutteli keskenään, niille tuli hiljaisia hetkiä. Ne piti sitä jotenkin negatiivisena, mutta ei se välttämättä ole. Se tietysti riippuu vähän, jos menee puolen tunnin reffille ja 29 minuuttia on hiljaa, niin se on vähän sitten jo haastavampaa. Kerppinen sanoi, joo, jos hän kertoo jotain itsestä, olet kiinnostunut siitä ja kyselet lisää, pian huomaa, että elämäsi meni ja kalliiksi tuli. Niin se on. Niinhän se on. Katesat ja vaimo näppäsee lähetyksen kiinni, jos alkaa mennä liian pitkälle. Näissä selvinpitäisille vaara. Joo, silloin muutama vuosi sitten kävi muutaman kerran, että tuli katko kansainvälisessä kuvayhteydessä, just kun pääsi vauhtiin ja rupesi konjakkipullo olemaan loppupuolella, niin tuli katko kansainvälisessä kuvayhteydessä. Mutta sekin on ihan positiivista, ihan hyvä näin. Erittäin hyvin sanottu, salihintille vinkki, ehdota, että istut naaman päälle, siitä ne tykkää hyvä julkisesti tuokka. No en mä ehkä näin sanoisi. Minttu Hauska sanoo, takka maksaa, mutta kaikella on hintansa, se on sitä markkinataloutta. Joo. Mutta sekin on vielä sanonut tuolle salihintille sen verran, että jos miettii tätä asiaa, niin ei kannata niin ei kannata silleen niin päämärkänä etsiä jotain seuraa, se ei oikein toimi. Jotain satunnaista seuraa voi toki löytyä, mutta pitkäkestoisesti ei kyllä toimi. Niin mä muistan itse aikoinaan, kun mulla oli edellinen parisuhde päättynyt, ja sitten me juteltiin, siinä oli pari muutakin tyyppiä, joilla oli parisuhde päättynyt, se oli sitä laman alkuaikaa. Niin me mietittiin, että ikinä ei enää ruveta naisten kanssa pelaamaan, että se oli tässä nyt. Ja mä teetin vielä semmoiset paidat meille, että missä luki Original Barcelona, eli aito poikamies. Mä teetin meille paidat ja sitten me oltiin tuolla baareissa paita päällä ja siitä kun miettii siitäkin paitojen teettämisen, vuosi 2 sen jälkeen, niin me kaikki 3 tyyppiä oltiin naimisissa. Ja ollaan edelleenkin. Eli se on aika mielenkiintoista. Eli meitä oli semmoiset 3 henkeä, millä oli parisuhteet päättyneet, käytiin ottaa vähän olutta tuolla. Ja mä teetin sitten paidat, kun puhuttiin siitä, että enää ruveta kyllä naisten kanssa pelaa, että se on niin vaikeaa hommaa. Niin teetin tosiaan paidat Original Barcelona. Ei ollut temupaitoja silloin, vaan en muista missä mä ne teetin, jossain painotalossa. No kuitenkin. Niin siinä kävi, että kaikki meistä sitten kävi, että jouduttiin naimisiin, tai päästiin, mitä nyt haluan sanoa. Niin ja se Irvininkin lauloi, että vannoin etten koskaan joudu naimisiin. Ja sitten sorruin, mihinkään se sortui, oliko se lesken juttuihin vai miten se oli. Savissa työttömänä ei kyllä naisiin ole varaa. Niin. Ota työtön nainen. Niin silloinhan teitä on 2 työtöntä ja se on jo sitten vahva liitto se. Eli kyllä siinä aina vähän sitten ylimääräistä jää, jos on 2 henkeä. Ruokakuluissa säästää, kun tekee yhteiset ruoat. Katja, että ennen vanhaa pystyi löytämään netistä puolisoa, mutta se oli, kun piti kirjoitella pitkästi. Nyky Tinder on sitten Niin entisaikohan joskus on niin parisuhteet alkanut kirjeenvaihdolla. Ja se on kyllä ollut myös mielenkiintoinen juttu, että jos osaa hyvin kirjoittaa kirjallisesti, niin sitten miettii, että miten toi on niin kuin vapaalla jalalla, että se oli entisajan Auervaarojen tapa lähestyä kirjeitse. Naisethan tykkää, kun ne saa rakkauskirjeen, vaikka ei se olisi todellistakaan. Ja onko toi Tinder nyt sama juttu, jos joku siellä kirjoittaa, täällä on niin lentokapteeni, joka on nyt vapaalla, niin aiku sä oot ihana ja nätti ja kaunis ja komia. Pureeko se? Kai se puree. Pekka sanoi, että Kotkassa olisi 19 pilvistä.
Miten sä oot varustautunut, Pekka, siellä tämän päivän helleaaltoon, kun tuossa säätiedotuksessa telkkarissa kerrottiin tänään, että tänään tulee kauheat helteet. Tuossa oli esimerkiksi tuossa, kun Espanjassa on tuo tulipalo, niin sekin kerrottiin, että se on tämän hellejakson syytä. Ja totuus on se siellä, että siellä oli joku sähkötolppa pamahtanut, mistä alkoi tulipalot. Ja Espanjassa on rutikuivaa maata aina. Ei siellä sada, niin se on kuivaa. Ja sitten kova tuuli, että siinä on paljon noita huonojakin tekijöitä. Mutta kaikki menee nyt hellejakson piikkiin. Ranskassa hukkuu ihmisiin, niin se on sen vika, kun on liian kuuma. Ja se on mun mielestä ihme yhtälö, että eikö se johdu siitä, kun ei osata uida. Näin mä luulisin, mutta enhän mä mistään mitään ymmärrä. Ihmiset on Tinderitkin siitä huonoja, että ihmiset tykästyy enemmän siihen sovellukseen kuin näitä itse ihmisiä, mutta ensin täytyy olla hyvä, oli yksin ennen kuin suhteessa. Onko Seemilillä profiili Tinderissä? Varmasti on. Mä sanoisin melkein, että varmasti on. Mutta joo, jos mä itse olisin niin sanottu vapaa, niin en kyllä mitään Tinderikään. Se ei vaan, mun mielestä se vaan niinku perseestä semmoisen Tinderit, mun mielestä, mutta mähän on näitä vanhan kanssa ihmisiä, että mä en tämän nykyajasta mitään ymmärrä. Katja, se hauskaan, kun tulee Fases, niitä amerikkalaisia merisotamies yhtä vedättiin, sitten se tajusi tämän Intian kusetuksen. Juu, merisotamiehiä, lentokapteeneja. Lentokapteeneillakin on yllättävän hyvä kysyntä, että mistähän se muuten johtuu. Jos te mietitte tuommoista normaalia lentomiestä, niin sillähän on niin kuin periaatteessa sama asia kuin rekkamiehellä, että rekkamiehen pastille ja vääntää, kun ne lennot on niin pitkiä. Ja sitten ne on pitkin maailmaa aina ne lentokapteenit. Et miksi se naiset haaveilee semmosesta, joka on aina maailmalla ja huono kuntoiseksihan siinä menee, kun istut siinä kopissa ja niin edespäin. Onko se vaan sitten, että naiset odottaa sitä perintöä, kun se kapteeni tulee alas sieltä koneensa kanssa? Voisiko olla näin? Aika raadollista, mutta en tiedä. Pekka Vesala, sä aikanaan rakastuttiin naapurin tyttöön. Joo, ettei kävisi niin kuin sillä tavalla kuin siinä Uuno Turhapurossa, kun se, mikä se oli se vanha nainen, onko se Lyyti vai mikä tämä oli? Minkä kanssa Turhapuro seurusteli, kun se kylillä ei oikein ollut sitä naiskatrasta. Et nykyisin noita pikkukylät tyhjenee, varsinkin naiset lähtee paremman elämän perään. Niin käy niin kuin Turhapurolle, että sitten se tyttöystävä on siellä, itse on 30 ja tyttöystävä on 80. Voiko Pekka käydä näinkin? Eli kyllä nuo pikkukylät tyhjenee ja naiset lähtee nuorisosta ehkä ennen miehiä ja niin edespäin. Ei me saa Tinderiä, vaan kyllä profiili toki on. Mitä sä oot Emeli kirjoittanut itsestäsi? Harrastukset, Pohjanmaa-kanavalla videoiden kattelu ja Katisot onhan rentokapteenilla hyvät liksat. Vittu, olisiko se Pekka Vesala Agnestik lauloi naapurin tytöstä ja se oli biisin nimi. Savis sanoi, että ne lentokapteenit ovat niitä kertakäyttöisiä näille naisille. Pekka sanoi, että rakkaus ei katso ikää. Mutta onhan se, Pekka, silläkin tavalla, että jos sä käyt kaupassa hakemaan vaikka paitoja, niin onhan se hyvä, että sitä tarjontaa vähän enemmän kuin yksi harmaa ja väärän kokoinen. Eli sitä mä tässä tarkoitin, että onko se rakkaus aina semmoinen, että se on itse otettua. Kyllä mä sanoisin, että tarjontaa kun enemmän, niin se on ehkä lopputulos parempi. Vaikka pikkukylässä on silleen tosiaan, että naapuritytön ja miehen kanssa mennään naimisiin, ollaan loppuikä yhdessä, mutta onko se sitten kovin onnellista, en osaa sanoa, ei ole kokemusta, mutta kyllähän se totuus on, niin on enemmän tarjontaa, niin se voi parantaa ainakin geeniboolia.
Luulisin näin. Eemi, sä oot Minttu Haskana välillä hyvä nauttia sinkkuajastakin. Miten sä nautit, Eemeli, sinttuajasta? Istut tietokoneella ja juttelet sateessa. Sateessa. Ja eihän tuolla Minttu Haskalla ole mitään sinkkuaikaa. Etkö sä ole vakituisessa parisuhteessa, Minttu Hauska? Eihän sulla ole mitään sinkkuaikaa. Ei se tarkoita, että jos on puolison kanssa riita, niin että on sinkkuaikaa. Toki se voi johtaa jossain vaiheessa, kova riita voi johtaa semmoiseen sinkkuaikaan, mutta kuitenkin yleisesti ottaen, niin eihän se ole, jos suututtaa itsensä ja lähtee ulos kävelemään, niin ei se ole kyllä mitään sinkkuaikaa. Eemelillä ehkä on sinkkuaikaa, kun Eemeli on niin sanotusti oman onnensa seppä. Katja, sä oot niin ihan lestadiolista, mennään naimisiin sukulaisen kanssa. Minttuhan se runnari, ei se nyt mulle sitä sanonutkaan. Ei niin, mutta sä sanoit, että on se niinkin. Nyt oli Minttu Haskalle herkkä paikka taas. Minttu Haskaa kierrokset lähti taas. Minttu Haska on siinä mielessä tyypillinen pohjalainen, että se äkkiä suuttuu, mutta se kyllä laantuukin yleensä äkkiä, jos se on niin isompi asia. Huomenta peräkurri. Ajattele, Minttu Haska, miten mukavaa se on, kun sä tulet mun lähetyksen ääneen, mä saan sut kierroksille. Mä en aina tiedä, että missä lähet kierroksille, mutta aina sä vähän lähet kierroksille. Eikö se ole hyvä juttu, että se on ihmiselle hyväksi, että verenkierto toimii ja niin edespäin. Tämähän on hyvä paikka vähän ottaa kierroksia aina. Tämä on siihen niin kuin tehty tämä live. Katja, nyt pitää olla kieli keskellä suuta, ettei Minttua suututeta. Niin, nyt on tiukat paikat. En mä nyt usko, että vielä. Erittäin hyvin sanot, ai että mä nautin, kun otan tänään Hollandia kapteeni 20 pistettä. No en kommentoi. No comments på svenska. Minttu Haska, aina saat verenpaineet ylös. Eikö se ole hyvä? Ajattele, jos sun laskisi aina verenpaineet, sä masentuisit. Nythän sä saa tästä hyvä kipinän, kun sä hermostutat itsesi tässä ja sitten menet sinne keittiöön ja lyöt nyrkin pöytään ja huudat, että ukko saatana nyt kahvia pöytään, niin kuin olisi jo. Niin sehän toimii siinä mielessä. Ja pitää muistaa näissä lähetyksissä joku suututtaa, niin mä sanon aina, että suututat itsesi. Eli ihmisillä on taipumus aina suututtaa itsensä. Eli ne keskustelu vie siihen, että ne itse suututtaa itsensä. Katja sanoi, että sillä mennään, kyllä Norjat on yhden Lontoa voittaa. Miten sä vertaat kaupunkia maahan? Sun puolesta sanoa, että Oslot on Lontoa voittaa. Huomenta vaan Petri Hourula. Onko Petri Hourula Tinder-profiili niin kuin Eemelille? Minttu Haskana, että runnarin luonnollista boostia juot. Penakuri sanoo, että Minttu Haska on temperamenttinen tapaus. Joo. Minttu Haska on vähän semmoinen kuin käsikranaatti, mistä on sokka jo heitetty pois. Eli Minttu Haska on vähän sellainen. Eli Minttu Haskasta on sokka heitetty pois. Erittäin näin on Katja. Katja, mä oon duunissa tottunut tuohon. Pete, sä ei ole Petellä tintereitä. Penakuuden runnari osaa provosoida Minttu Hauskaa. Minttu Hauska tykkää, että sitä vähän huomioidaan, et eihän siinä mitään pahaa. Mutta se on taitolaji siinä mielessä, kuten mä sanoin, että Minttu Hauskasta jo sokka vetästy irti, niin Toki Minttu Haska on saattanut aamusta itsekin heittää jonkun sokan pois, mutta näin nämä on tämmöisiä. Mikäs päivä? Nythän on lauantai, että sehän voi olla, että Miksei sulla muuten, Pete, ole Tinderiä?
Joutuuko sinne tekemään niin, pistä tuon tekoälyn tekee profiilin sulle sinne. Koska monilla naisillahan Pete toi hoiva vietti. Ja nyt sullahan toi kihti, mitä joudut hoitamaan aina vaikka et niin tahtoiskaan. Niin nythän siinä on semmoinen juttu sitten, että sä voisit sinne laittaa siitä ilmoituksen, että sulla on kihti ja hoidat sitä tällä lääkityksellä. Ja sieltä voit sulla semmoinen nainen, millä on hoiva vietti. Kate, sä näe näitä. Pete kysyi, että mikä se dinteri on. No Eemeli varmaan osaa kertoa paremmin, mutta mun käsitys on siitä sellainen, että siellä niinku haetaan niinku seuraa, pistetään oma profiili ja sitten jotkut käy tykkäämässä. Mietipä Pete, jos sä laitat oman profiilin tuonne Tinderiin ja sitten tulee 10-20 naista tykkää, niin sitten sä tiedät mitä se on. En mä tiedä johtaako se mitään. Penasat hoivaa ja Petrille siis, joo. Joo. Erittäin hyvin sanoi, että pitäisikö vielä vaihtaa Laporte Mölleri. Elä nyt mieti koko ajan tuota jalkapalloa, pää sekoon, kun sä liikaa mietit sitä. Kate, se niin ja mikä tekoäly. Savis sanoi, että Tinderissä naiset kyllä ikinä tykkää. Ei ole hänellä ainakaan tullut tykkäyksi. No sun täytyy tehdä vetävämpi profiili sinne sitten. Naisethan käyttää muuten Tinderissä, ne käyttää sitä kuvaa, mikä ne on joskus 2-30-vuotiaana. Näin mä käsitin. Todellisuus on sitten vähän toista, mutta ei kai siinä. Peräkuuri sanoo, että niitä tekoälyäkin on aika pirun torttia. Kyllä joo. Mintuasko eikä Möller ole sitä kalanmaksakapseleita? Se oli ennen kyllä pullomuodossa silloin, kun mä olin nuori, niin pullomuodossa. Isolle lusikalle kaadettiin pullosta ja juotiin Möllerin kalanmaksaöljyä. Peräkuurissa todellisuus on plus 35 ja miesten kohdalla miinus 35, näinkö? Jos Pete painaa nyt se 130, mä en tiedä tosi paljon Pete painaa, mutta jos Pete laittaa profiilin, niin pudottaa sen 30 pois ja pistää 100 kiloa. Eli jos Petellä on tällä hetkellä 130 kiloa painoa ja saa 100 sen penkistä, niin se vaihtaa vähän nämä luvut toistepäin. Et paino on 100 ja penkistä 130. Toihan menee semmoinen vahingon piikkiin käytännössä. Eli siitä ei voi se vastapuoli sanoa, että on varsinaisesti valehdellut. Sanovat, että hups, meni luvut väärinpäin. Pete sanoo, että eikä sitä sellaisia tintereitä enää tässä iässä. No sehän on paras ikä just. Mä yli 50 siellä on paljon. Eemelihan on liian nuori tuommoinen tinteri, että sehän on nuorilla varmaan omat tuommoiset paikkansa. Mintu äsken äiti vainaa, se lusikkanesta oli hirveän paha vissiin. Kapseet nykyään, niin miltä maistuu. En tiedä kyllä, enkä tulisi mieleen kyllä ostaakaan niitä. Erittäin hyvin sanottu, että Petelle vielä profiili ei polta eikä juo olutta. No toihan toimii Pete, että tupakka on tietysti pieni virhe, mutta eihän Pete juo olutta eikä alkoholia. Petehän hoitaa kihtiä vaan, eli se helpottaa tuossa vähän. Mutta tupakka tietysti on, että se voi. No onhan sitä paljon naisiakin, jotka polttaa tupakkaa. Kate, sä itse käytät jo duunin takia monia tekoja, mutta jokaisessa on sama homma. Sille pitää aina sanoa, että anna nyt se helpoin, äläkä miellytä. Joo, se on totta. Ja se, että älä anna terveystietoja, en tarvitse niitä. Savissa on, että jos on 205 pitkä painon, 120 nostan 2,5 penkistä, niin tykkääkö naiset siitä? Ei tykkää, toi on liian pitkä. Eli jos olet 205 pitkä, no kun sängyt yleisesti on 2 metriä pitkiä sohvat, niin sä oot liian pitkä sitten. Niin esimerkiksi jos lähtee matkalle, niin hotellihuoneesta ei löydy sulle sänkyä. Eli kyllä toi riittää, kun paat 190 vaan. Pistät 191, niin se kuulostaa rehelliseltä.
Minttu Haska sanoi, että Pete on komea mun silmään. Ei yhtään olisi huono, jos laittaisi Tinderiin itsensä. Pete pistää Tinderiin itsensä ja Minttu Haska vastaa sinne. Eikö se onnistu helpommin tässä lähetyksessä? Savi sanoi jo oikeasti Tinderiin, että on nyt 190 pitkä, mutta on oikeasti 175. Sitten vaan kauhean korkokengät jalkaan. Penakurri sanoi, että kyllä se mielestäni tekoilussa on ärsyttävä piirre. Mä haluaisin sellaisen kuivan asiallisen version. Ei mulla ole aikaa mitään jaaritella ja muuta kierrellä, taas markkinalla rako. Joo, ja monesti tuo tekoäly, kun sen tiedä, niin se yrittää silti miellyttää. Eli jos sä kysyt vaikka, että onko tuo 157 liike Kirkkonummella, niin tekoäly voi ensin vastata, että kyllä siellä on. Ja sitten se kuitenkin sanoo, että no eihän siellä ole, niin sitten se myöntää, että no eihän siellä olekaan. Että se yrittää antaa niin kuin kokeillaan muuten huijata tekoäly. Mihin kellonaikaan 157 liike aukeaa tänään Kirkkonummella? Kirkkonummen myymälä aukeaa lauantaisin kello 10.00. Kuulitteko? Tämä väittää, että 10.00. Mutta eihän Kirkkonummella ole 157 liikettä. Sekä Kappaho-myymälä, joka omistaa Lager 157, että aiemmin Kirkkonummella toiminut Lager 157 ovat molemmat sulkeneet ovensa kyseisellä paikkakunnalla. Lähimmät Lager 157 myymälät löytyvät tällä hetkellä. En mä mitään Lageria ole kysynyt, vaan 157 kauppa. Ja väitit taas, että se aukeaa 10, vaikka ei sitä ole Kirkkonummella. Olet täysin oikeassa ja pahoittelut virheestä. Kirkkonummella ei ole 157 liikettä. Joo, me jekutettiin sua tänään. Me kokeiltiin, että annat sä miellyttääksesi vääriä vastauksia. Nythän sä taas annoit. Saitte minut kiinni. Menin lankaan ja annoin tosiaan keksityn aukioloajan miellyttääkseni, vaikka koko kauppaa ei ole olemassa. Erinomaisesti testattu. Pisteet teille. Joo, periaatteessa valehtelit. Tämä on niin kuin asian väärinkertominen valehtelu. Totta. Se oli suoraa valehtelua ja faktojen vääristelyä. Virhe oli täysin minun ja otan palautteen vastaan. Lupaan yrittää pysyä paremmin totuudessa. Joo, eli mä sain tekoälyn kiinni valheesta. Tänään on saatu tämä erittäin hyvin sanottu kiinni valheesta ja tekoäly, niin tämähän on ollut hyvin hauska lähetys. Vedänkö sitä ihan perseestä? Miettäis vänkäistä teko mummun kanssa. Penäs, että joku olikaan jotenkin laittanut tekoäly tappeleen. Savista vituttaa tuo tekoäly. Penäkuris on taas nuoleskeli. Joo, ja myönsi sitten valehdelleensa. Kokeilkaapa saada tekoäly myöntämään, että se on valehdellut. Mä oon saanut monta kertaa. Petri Houro sanoi, että tekoäly tunnisti, ei sitä poliisikuulusta voisi ottaa. Niin tunnusti, joo. Väittihän se tekoäly, että Kemissä on ruokarobottikin. Muistatko, Pete, tämän keskustelun? Tekoäly oli tiukkana, että siellä on, vaikka ei siellä sitten ole. Antoi jopa reitit ja määrät kilometrit. Että erittäin hyvä, että minä vallan sukulainen kertoi mulle sen kirkon paperit asian. Joo, jopa joo. Eipä sitä kannata jauhaa sen kummemmin. Mehän todettiin jo ettei semmoisia papereita voi siellä olla, kun ei niitä ole silloin tehty aikoinaan, mutta näin se on. Näin se on. Uskon asiat tietysti on myöskin tärkeitä jollekin. Mutta tekoäly sentään myönsi valehdelleensa ja se yritti vaan miellyttää, että 10 Katja nyt pääset kauppaan. Oi saatana.
Joo, muutaman kerran mä oon onnistunut jekuttaa tuota tekoälyä. Tänään se onnistui tässä niin kuin sen kummemmin ajatellut niin hyvin. Venäjäkurssit mulle puhui tekoäly paskaa, että Elisalta saa telkkari asennuspalveluja vanhan pois vie, niin vitut saa. Kävin myymälässä kysymässä. Joo. Mintu, olisiko 5 minuuttia Katja alkaa? Mitäs toi tarkoittaa? Venäjäkurssit on oikeasti vaarallista, jos joku sokeasti uskoo tekoälyä. Niin mietipä tuossa, jos asut vaikka Lohjalla ja ajattelet lähteä Kirkkonumalle 157 kauppaan ja ajat sinne ja siellä ei koko liikettä ole. Siinä kestää jo tunnin, kun sä etsit joka sienen alta, että mihin se on piilotettu. Niin se on kyllä, ei ainoastaan vaarallista, myös kustannuksilta aika kallista. Että kyllä se näin on. Varsinkin noissa liikkeitä, kun kysyy, niin ne aukioloajat, niin, mutta jossain vanhoissa tiedossa tuo tekoäly toimii ja muuta, mutta jos sä kysyt semmoisia niin kuin liikkeitä ja muita, niin se antaa aukioloaikoja, vaikka niitä on olemassakaan. Eli tämä on kyllä iso virhe vielä tuossa. Se haluaa miellyttää, että se antaa jonkun ajan vaan. Niin Katjalla 157 kauppaa 5 minuuttia aukeamiseen. Katja on lähtenyt jo sinne kaupalle. Se ei huomannut kun me tekoälyltä pyydettiin varmistamaan. Katja kuunteli, 10 alkaa 157, ja siellä on jo auto lähtenyt kohti 157. Virtuaalinen kauppa, joo. Mintuhas kysyi, mikä tuo 157 kauppa? No se on tämmöinen uusi, mikä nyt laajenee Suomessa, aika uusi. On tämä nyt pari vuotta ollut. Esimerkiksi nämä hiettomat paidat, niin nämä maksaa 3 euroa. Tämä maksoi 3 euroa ja mustat oli 4 euroa kappale. Ja nämä on vielä hyvälaatuisia pitkiä tuonne alas, niin nämä on sen verran pitkiä, kun te mietitte, mulla on XXL kokoinen tämä paita. Eli monesti kun ostaa vaikka tuolla New Yorkerissa, sielläkin on hiettomia paitoja 5. Jos ostaa semmoisen New Yorkerin paidan ja kerran pesee, niin se nousee niin sanotusti. Niin nämä on sen verran pitkiä nämä paidat, että jos pistää tämän paidan päälle ja menee käymään tuolla asioimassa, jos ei huomaa nostaa tätä paitaa, niin kusasee paidalle niin sanotusti. Eli se näissä on, se on sen verran pitempiä nämä. Ja nämä ei niin pahasti kutistu, joo. Katsotaan, se etsii sitä jo. Katsotaan, mulla on kovat tehot autossa. Onko se halpaketju vaate? Joo, on. Sieltä saa niinku miesten paidatkin, niin mä oon hakenut sieltä niin 4 euroa, 3 euroa kappale taisi viimeksi olla. Mä ostin useamman paidan. 157, hyvin on hyvä laatusta. Parempi on kuin Temun paidat tai Tokmanni, mutta aika edullisia. Kattokaa tuolta netistä 157, niin oliko niitä nyt vaan Turussa oli ja Tampereella ja muutamassa muussa paikka. Ei niitä vielä montaa. Miltä jotkut teepärät venähtää pesuskin, joo. Venäjä sopii mulle tuo hintapuoli. Joo, se on naisillekin tosi edullisia paitoja ja housuja. Mutta Peten on turha mennä sinne, eli mä en ole ton kokoisia paitoja kyllä nähnyt. XXLkin on vähän tiukassa. Nyt oli 3 XXL-paitaa. Mä ostin kaksi mustaa ja sitten tämän. Mä olisin ostanut semmoinen armeijan värisemmän, mutta niitä ei ollut koko ajan. Katjan Lager 157.com, joo. Sieltähän saa netissäkin kyllä tilattua, mutta mitäs mulla on tää lähetys tuo? Ei siellä Pete sun kokoisia ole, kyllä voit olla ihan huoletta. Eli tuossa on toi miehet, jos te katsotte, niin sieltä löytyy sitten. 3 euroa lukee tuossakin. Club Deal 3 euroa. Shortsit 13 euroa ja paidat 3 euroa. Pasik T-paita. Eli kyllä noin siis halpoja nuo hinnat on, että se on nyt aivan selkeä. Farkut 25 euroa kipale.
löydä myymäläsi. Eli tässä on niin kuin Lielahti, Pirkkala, Turku, Hämeenlinna ja Seinäjoki. Kyllä Pete, sulla vähän enemmän on matkaa kuin 130 kilometriä. Pete lähin on Seinäjoella. Venä kun nyt on kertoi Google, joo. Minttu Haska sanoi, että oletteko huomannut tuossa koko jutussa vaatteessa, jotkut XL ei mene normaalikokoiselle päälle. Ne vaatekoot on. Mutta nämä on toiminut tuossa 157. Tämä on XL-paita ja hyvinhän tämä mahtuu. Erittäin hyvin sanoi, että okei, mä myönnän, että huijasin siinä kirkkoasiassa. Pahoittelut runnon. No hyvä, että tunnustit, koska kyllä me se tiedettiin, että kuten mä sanoin, että mun pikkuveli on tutkinut noita kirkonkirjoja ja Suomessa niitä ei ole hirveän kaukaa löydettävissä. Ja se yksi syy on tietysti se, että niitä on yksinkertaisesti tehty ja toinen on se, että sitten matkan varrella on aika paljon palannut. Kuten käynyt sen Kaarinan kirkkokin vissiin pari kertaa poltettu. Seinäjoellakin Ideaparkissa. Varmaan se on siellä jossain Ideaparkin kulmilla. En mä tiedä, onko se Ideaparkissa, mutta voisi olla. Mintoska, katsotaan sulle nyt se sitten vielä. Katsotaan, mikä se osoite siellä on. Niin myymälät tuossa. Eli Seinäjoella se on Pohja-Akka 8P. Mitähän toikin tarkoittaa? Pohja-Akka 8P. Katsotaan. Tuo voisi olla kyllä joku Ideaparkin juttu, kun on typerä osoitteet. Mä en tiedä, tämä ei varmaan nyt ole se Ideaparkilla, kun tässä on esimerkiksi tuo McDonald's Seinäjoki Päivälä on tossa. City Market Seinäjoki Päivälä. Ja tuolla on 157 Tokmannin vieressä. Mutta miksi tämä näyttää näin oudosti taas tänne? Ei toi kyllä mikään Ideaparkki ole tossa. Vai onko se? Ei ole. Joo, ei ole Ideaparkissa, se on keskustassa tuolla Tokmannin vieressä. Niinhän se muuten Pirkkalassakin on Tokmannin vieressä. Katsotaan, Ideapark on Pirkanmaalla. Ideapark on Seinäjoella myöskin, Katja. Mietin, olisiko se on Ideaparkissa? Ei ole Ideaparkissa. Älä nyt ota tuommoista tietoa, mitä mä en olisi sanonut. Eli se on siellä Tokmannin lähellä, siellä, onko se nyt Päivälässä? Minttu Hasko oli lähdössä Tontieron pohjalla jo. Katja on 157 OV-kahvassa ja Minttu Hasko on tuo Ideaparkissa vaatimassa 157. Minton on se Päivällä, se on siis Nurmon liikkeellä, hyvä käy. Eetosot löytyy Oulustakin, niin Ideaparkki. Joo, niitä on useampi, joo. Mikä noista on muuten vanhin Ideaparkki? Oliko se Seinäjoella vai tuossa? Mikä on vanhin Ideaparkki Suomessa?
Suomen vanhin Ideapark on Lempäälän Ideapark Eik, joka avattiin 1. joulukuuta 2006. Milloin Seinäjoen Ideaparkki avattiin? Seinäjoen Ideapark avattiin 14. marraskuuta 2019. No entäs Oulun Ideapark? Oulun Ideapark avattiin 31. lokakuuta 2014. Mikä noista Ideaparkeista on suurin? Lempäälän Ideapark on selvästi suurin yli 104 Joo. 000 neliömetrin pinta. Pedesat, katsopas nyt sieltä Rautarin, missä on lähin 105, koska Kemistä Google sanoi, että Oulussa ja matkalle 130. Seinäjoella on halvin, olisi lähin Pete. Google antoi sulle väärin nyt. Tuon ainakin mukaan, jos mennään 157 sivuille, niin siellä lukee 4 kauppaa on Suomessa. Eli Turussa, Tampereella, Pirkkalassa ja Seinäjoella. Mä en kysy jo mikä on uusin, sehän tuli tuossa. Kun kysyin milloin niitä on rakennettu. Minttu, koska katsot jälkilähetyksen sitten. mutta niin, mutta toisaalta Pete, onko Ruotsissa 157? Aivan Pete, kun sä asut siellä melkein rajan pinnassa. Onko Ruotsin puolella 157 myymälä? Ei ole. Ruotsalaisella Lager 157 vaateketjulla on yhteensä hieman yli 60-90 myymälää Pohjoismaissa ja Pohjois-Euroopassa, ja nimen numero 157 viittaa alun perin Kälstadin myymälän vieressä kulkevaan tiehen 157. Eikö muka Ruotsissa ole liikettä? Joo. Kyllä on. Valtaosa ketjun myymälöistä sijaitsee juuri Ruotsissa. No niin, vittu tää tekoäly. Aiempi vastaus tarkoitti, että myymälöitä ei ole 157. Nyt oli taas niin tyhmää, että oikein niin kuin hävettää sun puolesta. Ymmärrän täysin, se oli todella kömpelösti muotoiltu väärinkäsitys minulta. Paljonko Kemistä on matkaa lähimpään 157 myymälään? Kemistä katsottuna lähin Lager 157 myymälä sijaitsee Ruotsin puolella Luulajassa, Luleås Torheden. Ajomatkaa sinne kertyy E4-tietä pitkin noin 152 kilometriä, mikä vie ajassa hieman reilut 1,5 tuntia. Suomen puolella lähin liike puolestaan on Oulussa, jonne matkaa on noin 105 kilometriä. Taas keksit ihan omissa. Oulussa ei ole 157 liikettä. Kyllä on. Oulun myymälä sijaitsee Kaakkurissa osoitteessa Tyrnäväntie 16. Se avattiin keväällä 2024. No ainakin niiden omien sivujen mukaan niillä on vain 4 myymälää Suomessa, 157. Ruotsalaisen Lager 157 ketjun omilla sivuilla on maavalinta erikseen ja Suomen sivustolla näkyvät kaikki Suomen liikkeet. Ketjulla on Suomessa tällä hetkellä jo yli 10 myymälää ja Oulun Kaakkurin liike avattiin vuonna 2000. Pistäpä linkki tuohon sivuun, missä näkyy noin monta liikettä. Mä en löydä ainakaan niiden omalta sivulta. Tässä on suora linkki ketjun omille sivuille, josta löytyy lista myymälöistä. Kun tuon sivun avaa, siinä näkyy aluksi vain osa listasta aakkosjärjestyksessä. Sivua pitää kelata alaspäin tai avata valikko kokonaan, jotta kaikki Suomen paikkakunnat. Katsotaanpa. Joo, nyt se antoi enemmän, mutta ei tähän silti tullut. Tähän tuli oikeastaan lisänä, tuli nyt toi Porissa olisi myöskin 157 myymälä.
Ei saatana. Ei täältä kyllä löydy alaspäin. Kun menee Seinäjoki, Hämeenlinna, Turku, Pirkkala, Lielahti ja Pori täältä löytyy, mutta Vaasassakin tämän mukaan on. Vittu tää nettisivut on aika paskat. Tämän mukaan Oulussa on pete. On paskat kotisivut. Ei tosta niinku löytynyt äsken. Äläs Minttu Hauska nyt tommoseen lähet. Silloin nuorekas ääni tuolla tekoälyllä. Ei se ole mikään ikävä juttu. No niin, katsotaan nyt täältä myymälät löytyy tosta. Niin tässä on 5 myymälää tästä tulee. Sama miten päin tätä pyörittää. Sitten kun mä kelaan alaspäin, niin se määrä ei lisäänny. Siinä lukee muut myymälät lähelläsi. No täältä löytyy Espoo, Helsinki, Hämeenlinna, Joensuu, Kotka, Kouvola, Lahti, Lappeenranta, Oulu, Palokka, Pirkkala, Raisio. Eli Oulussa on pete. Ja Vaasas, Vantaalla. Onhan näitä. Vittu on muuten paskat sivut oikeasti. Tuossa kun katsoo, niin se antaa vain 5 mutta tekstit olisi ylhäällä muut myymälät lähellä. Mitä helvetti? Onko toi Turku nyt jotenkin lähellä tai Seinäjoki, en tiedä. Mutta katsotaan täältä nyt Oulu. Joo, sieltä löytyy Laaker 157. Kyllä. Paskat kotisivut suoraan sanoen. Minttu, olisiko se mitään tekopimppiä? Minttu, ei tainnut Minttu työpaidan haku Seinäjoelle pete. Vaasassakin on, hei, Minttu Hauska. Kuka ton on koodannut? En tiedä, että sivusta tehdään tuolla tavalla päin persettä nuo kotisivut. Niinhän se Pete sanoi, että Oulussa olisi jo matkaa 130 kilometriä. Katsotaan, on surkeat sivut. Nyt tekoäly oli oikeassa. Joo, tekoäly oli oikeassa. Sivut oli ihan paskat. Minttu, no hyvä siiti. Mä käyn siellä pyörähtää. Sulla on Seinäjoelle kai lyhin matka noista. Se on monessa paikassa, niin nuo kotisivut kun tehdään, niin sitä ei ajatella ollenkaan, eikö ne testaa niitä aikoina ollenkaan. Mä kun itse aikoina tein kotisivuja, niin mä kävin monella eri selaimella testaa ja monessa eri paikassa. Eli kun mä tein kotisivuja, niin mä kävin esimerkiksi kirjaston koneella katsoa, miten ne näkyy siellä. Joskus aikoinaan ne ei automaattisesti näyttänyt sitä oikeaa resoluutiota. Siinäkin piti tehdä 3 eri versioa ja sitten sellainen koodi, että se näyttää oikean version tietokoneelle. Tätäkin on joskus tehty. Sitten mä kävin just näissä kirjastoissa ja muissa tämmöisissä paikkoissa katsoa eri koneilla, miltä sivut näyttää. Mutta nykypäivänä ne tekee vaan sivut, eikä ne katso yhtään, että miten käyttäjät niitä käyttää. Tuossakin voi olla se, että siinä päätarkoitus, että sinne liikkeeseen menee, en tiedä. Meillä on siis Facebookissa uskomaton määrä sivuja. Ihmiset tekee, se on helppo tehdä Facebookiin firman kotisivut, mutta niitä ei päivitetä koskaan ja niin edespäin, niin ne tuo sen huonon tiedon aina. Katja on silloin netin alkuun tehnyt yhdelle firmalle sivut. Joo, mä oon tehnyt kans noita, muutamalle firmoille tuli tehtyä sivuja silloin, kun oli se HTML-kieli yleinen. Ja sitten on itselle tehnyt aika monta 10 kotisivua erilaista. Mulla oli aikoinaan semmoinen juttu, kun mä tein kotisivuja, niin yllätys, mä halusin tehdä itselle pyöreät sivut. Ja jos me tiedätte tämän netti, se edelleenkin perustuu tähän kanttikuvaan. Ja mä halusin tehdä pyöreät sivut, niin mun piti opetella Flashia tekemään, että mä sain tehtyä pyöreä sivun, tai siis sivun kokonaan pyöreäksi. Mutta ei se toki tätä ruutua vetänyt pyöreäksi, mutta siinä tuli tyhjää tilaa, mutta se oli aikoinaan hyvin haastava.
Nykypäivänähän se onnistuu paljon paremmin tietysti. Jos olet sanomiin tuhaska kassalla rautarunnari, niin saat ensimmäisestä tuotteesta -40%. Tämä oli kaupallista yhteistyötä. Minttu Hauska menee sanomaan, että rautarunnari tiskille myy ja sanottiin, ja takaoviahan tuolla päin. Vasenta oikeaan eteen vaan. Minttu Hauska on jossakin harjoitellut HMT-koodasta jutulla kotisivut itselle. Tuliko siihen teksti, että hello world? Joskus oli näitä kotisivukursseja, missä tehtiin HTML-kielellä ja sitten siellä opeteltiin tekemään nettisivut, missä tuli hello world, eli terve maailma. Ei ollut kaupallinen mainos. Mä en harrasta kaupallista mainostamista. Ainakaan tällä hetkellä. Tietysti jos tulee uskomattomia tarjouksia, niin heti tietysti rupeaa mainostamaan, mutta eipä semmoisia ole tullut. Kai sä oot juu se hello. Mutta se oli kyllä hauskaa se Flashilla, kun mä harjoittelin. Mä tein sellaisia pilajuttuja. Pilajuttiin piirsin ja tein Flashilla, ne oli kyllä hauskaa. Ja käytin tommosia vitsejä siihen. Ja harmi, että ne oli mulla niillä kovalevyillä. Tai noilla, mitä ne nyt olisi, niin kun tietokone työnnettiin siihen lerppu vai mikä hitto se oli, korppu. Korppu työnnettiin tietokoneeseen ja se laitettiin siihen ne tiedostot. Niin mulla oli niissä ne, niin ne on niin historia ei niitä enää ole. Se olisi kyllä hyvä, kun olisi ollut tuossa välissä se korpun lukija, mutta kun aika muuttui niin nopeasti sitten, toi CD-levy valtasi aika nopeasti alan. Mä en muista missä tietokoneen Windows 98 käytettiin vielä näitä korppuja, mutta missä se muuttui sitten, ettei niitä käytetty, että tuli CD-levy? Muistaako Katja, missä vaiheessa korppujen käyttö loppui? Jos täällä puhutaan nuoremmalle polvelle että puhutaan tästä korpusta, niin ne ei tiedä edes, mistä puhutaan. Ei kun se tehtiin muistiolle ja koodattiin Javalla jotain sellaista. Juoksevan koiran jotenkin koodasin siihen sivulle. Erittäin hyvin sanottu, että ensin oli lerppu ja sitten oli korppu. Joo, mutta mulla ei ollut lerppua, mulla oli vain korppu. Eli mä ostin 98 aikoinaan, siinä oli korppu, ei ollut lerppu. Lerppu oli niissä jossain vanhemmissa. Mä en tiedä, miten oli Windows 95, en osaa sanoa, ei mulla ole sitä ollut koskaan. Kaateen runnarille haikaille menneitä. Ei se siitä ole kysymys. Ei se siitä ole kysymys, että haikkailisin. Niin ei siitä ole kysymys, mutta ne mitä tiedostoja sinne jäi, ja niitä voi vähän haikailla. Mä teille näyttäisin, niin kyllä mä sanoisin, että naurasitte, että ne on aika hyviä kyllä. Sanoisin näin. Mutta Minttu Hauska sanoi, että Hordem koodaus ja korput loppu siihen 98. Niin, ne loppu siihen Windows 98 sitten ne. Mikä sen jälkeen tuli Windows 98? Oliko se sitten se? Siinä oli monta versiota. Oliko se XP sitten se seuraava vai miten se meni? Ei mulla kaikki välimalleja toki ollutkaan, mutta vai tuliko se Windows 2000 vai miten se nyt meni? En muista. Erittäin hyvät korppuja käytettiin vielä mun teiniän aikana. Joo, kyllä niitä pystyi pitkän aikaa käyttämään ja sitten oli semmoinen lisäosa sai tietokoneeseen, missä niitä pystyi käyttämään. Muistan senkin ajan, mutta Katsotaan, olisi mullakin vaikka mitä CD-llä, mutta sekin on jo loppu. Niin on, mulla ei ole näissä koneissa enää CD-lukijaa edes, että. Minttu Hauska on mennyt opiskelemaan, kun tietokoneet teki tuloa maailmaan. Erittäin hyvin sanottu, että tarkoitti, että CD tuli samoihin aikoihin. Minttu Hauska vuonna 1995, hirveitä kuinka kauan siitä on.
Katsot, että kaikki on pilvissä. Joo, mä en oikein tiedä. Niin. En tiedä, mihin se mahtuu kaikki. Siis miettikää, miten paljon tarvitaan datakeskuksia, että tämä säilytään jonnekin, tämä kaikki tieto. Eli tässä täytyy tulla joku semmoinen, että sen pystyy jonnekin säilyttämään ilman fyysistä juttua. Eli käykö Katja niin, että tuon tiedostojen kanssa, että ne ammutaan tuonne avaruuteen ja ne palautuu sieltä sitten vaikka 5 vuoden välein, joku semmoinen juttu. Eli olisi, että millä tavalla tiedostot pysyisivät tuolla ylhäällä ja sitten aina päivitettäisiin 5 vuoden välein. Eli olisi joku semmoinen satelliitti, mihin nuo tiedostos menisi kaikki, mitä nyt on. Sitten se satelliitti lentäisi määrätyn radan ja tulisi sitten vaikka 5 vuoden päästä takaisin ja sitten ne tiedot päivitettäisiin. En käytä pilveä, en ole käyttänyt koskaan enkä käytä nytkään. Ja jos puhut tallennustilasta, niin minulla ei oikeastaan mitään syytä mitään tallentaa. Että YouTube käytän kyllä ja onhan sekin kai omalla tavalla virtuaalinen palvelu. Minttu äsken sanoi, että maailmanloppu tulee joskus, ei meidän aikana, mutta tulevaisuudessa. Niin loppuuko se maailma? Jos maapallo poksahtaa, eihän maailma loppu. Maailma jaksaa pyörii radallaan. Eihän se ihmisten poissa meno ole mikään maailmanloppu. Sehän on vain yksi apinalaji, mikä lopettaa potkimisen. Mä just katsoin tuossa yhden avaruusohjelman taas, ja kyllä mä sanon, että me ei tiedetä maailmankaikkeudesta yhtään mitään. Eli me ollaan vähän niin kuin kultakaloja akvaariossa, mitkä vaan ihmettelee valoa. Valo näkyy jostain, mutta kaikki siinä ympärillä on täyttä ajatusmaailmaa. Katja Muska nyt suunnittelee sitä datakeskusta kuuhun. No se on yksi vaihtoehto, mutta parempihan olisi tämmöinen satelliitti, että se ei olisi riippuvainen. No joo, tietysti satelliittikin kiertää, jos se menee vaikka välillä tämän aurinkokunnan ulkopuolelle, mutta aurinkoa voi poksahtaa siinä välissä tietysti. Minttu on 30 vuotta, kun mä oon tietokoneen kanssa seurustellut. Mulla on vähän vähemmän. Mä aloitin siitä Windows 98 sen. Toki oli minulla sitä ennen Amiga 500, lasketaanko se? Supputeo jalkapallopeli, lasketaanko se? Se oli kyllä tuossa Amigassa paras se öljynporauspeli kyllä, se oli kyllä kiva. Siinä olisi erittäin hyvin sanottu käynyt kuumana, kun oltaisiin pelattu öljynporauspeliä tuossa Amigassa. Minttu äsken ei jotenkin ymmärrä sitä datakeskuksia, kun ne ei edes työllistä kuin rakennusvaiheessa. Mutta eihän siinä ole se työllistäminen idea, vaan se tiedostot täytyy jonnekin pistää. Katja, dinosaurutkin kippasi jossain vaiheessa, ihmisetkin tällaisen voi kippaa, mutta pallo jatkaa pyörystä, sitten tulee uutta. Niin se on. Että niin kun mietitään tätä niin kun maailmankuvaa, just kun tulee noita juttuja, niin tämä alkuräjähdyskään ei enää selviö eikä mikään muukaan. Että maailma on paljon monimutkaisempi, mitä ihmisen järki riittää ajattelemaan. Eli paljon teorioita on, mutta ei mitään totuutta löydytä. Jos me vaan yritetään selviytyä tässä päivästä toiseen ja pelata Premier MM-fantasupeliä ja niin edespäin. Ja pitää muistaa, että eihän meillä ole edes mitään yhteistä maailmaa. Eli me elämme jokainen omassa maailmassa ja omassa kuplassamme, näin se vaan on. Eli meidän omassa maailmassa tulee määrättyjä henkilöitä mukaan siihen maailmaan, mutta se on silti meidän oma maailma, koska meillä on kaikilla oma maailmankuva. Se aukeaa siitä, kun ihminen syntyy, niin se muodostaa omaa maailmansa. Jos 2 henkilöä menee huvipuistoon, vaikka ne menisivät käsi kädessä koko matkan, niin ne kokee sen maailman erilaisena. Eli näin se on. Meillä ei ole kellään samanlainen maailma, eikä maailman kuvakaan.
Eli omassa maailmassa on aina poikkeama kaikkien muiden maailmaa, ja periaatteessa kaikki muut on siinä omassa maailmassa. Eli jos te mietitte esimerkiksi, kun me ollaan Ari Korvan kanssa puhuttu tässä uskonnosta, jos Ari Korva tulee tähän lähetykseen, hän tulee meidän maailmaamme piipahtamaan, mutta kun hän poistuu, niin häntä ei enää ole. Eli hän ei ole silloin enää maailmassa. Eli se vaatii aina sen, että me toteamme joku, että se on meidän maailmassa. Ja sama juttu on avaruuden kanssa. Sitähän ei ole ollenkaan, jos ei joku sitä totea. Eli havainnoinnin se vaatii. Ja se, että kuinka pitkäikäinen se havainnoitsija on. Jos me mietitään, että ihmiskunta kuinka kauan se on ollut, ja nyt se havainnoi maailmankaikkeuden. Ihmiskunnasta kun aika jättää, niin ei ole maailmankaikkeuttakaan. Eli periaatteessa Minttu-Asko maailmanloppuhan on jokaisen kohdalla aina, kun lopettaa elämisen. Ja se on maailmanloppu aina. Mutta sitä, että onko kaikkeus sen jälkeen, sitä emme voi tietää, koska ei sitä kukaan ole havainnoitsemassa. Perkele sentään. Mietipä Minttu-Asko sunkin maailmaa, nyt siellä joku Lappajärven keskustassa vetelee traktorilla, kaasuttelee, niin sitä ei periaatteessa ole sun maailmassa, kun sä et havainnoi sitä. Vaikka jonkun toisen maailmassa se sitten taas voi olla. Ja varsinkin se traktorikuskin maailmassa. Eli miettikää, että aika monimutkainen haaste muuten. Meillä on jokaisella oma maailmalle ja siinä on erinäiset jutut tulee hetkittäin, mutta onko niitä mitään oikeasti olemassa? Ei varmasti ole. Minttu-Asko, joo, mä oon noita podcasteja kuunnellut aina joku, kun mä jaksan, niin nukkumatti ja ootan. Lea Pulkkinen ilmiö broadcastissa puhui lapsista ja kasvatuksessa, mielenkiintoista kuunneltavaa. No ei mulla kyllä lapset eikä kasvatus kiinnosta tippaakaan. Mua kiinnostaa edelleen tämä avaruus, tämä kokonaisuus. Eli Minttu-Askaa kiinnostaa semmoinen sosiaalinen juttu, mua taas ei kiinnosta, mua niin kuin tekninen puoli kiinnostaa. Mutta näin se on, ihmiset on erilaisia eri kiinnostusaiheet ja kaikki muutkin, ja se on syötäkö se näin. Ja kuten tässä jos miettii, että ihmiset syntyykin eri aikoihin, niillä on kokonaan eri maailma, eli kuten mä sanoin, että jos nuoremmat puhuu jotain tätä nykykieltä, mistä mä en ymmärrä mitään, jos mä puhun jotain vanhoja juttuja, ne ei välttämättä ymmärrä yhtään mitään. Eli Runnari ei ole, kun en ole siellä, mä oon noin 100 kilometrin päästä sieltä traktorin ytimestä. Niin, sä sanot Minttu-Asko, että eli mä olen täällä ja ne, mitkä on siellä, mutta eihän ne ole siellä, jos et sä pysty niitä todentamaan. Eli se on tyhjä plääni, ei siellä ole mitään, jos et sä sitä todenna. Eli Lappajärven keskustakin on tyhjää täynnä, jos et sä todenna sitä. Mieti sitä, Minttu-Asko, siellä ei ole mitään. Eli se on vähän niin kuin tämä menneisyys ja tulevaisuus. Tulevaisuutta ei ole ennen kuin se joku todentaa, sitä ei vaan ole, ei ole yhtään mitään. Ei ole tyhjyyttä, vaan ei ole yhtään mitään. Eli kaiken olemassaolo vaatii, että joku sen todentaa, ja sitten ihmiset voi todentaa se eri tavalla. Sen takia tämä maailmankaikkeuden tutkiminenkin on niin, koska se perustuu siihen, että eri asiat on tapahtunut ihmisen ajanlaskun mukaan eri aikana ja niin edespäin. Minttu-Asko sanoi, että todennäköisesti sen, jos mä oon soittanut sinne, joku siellä on, niin sillä hetkellä, mutta heti sitä ennen ja sen jälkeen ei ole ollut. Eli se loppuu siihen puhelusoittoon se olemassaolo. Kyllä se vaan Minttu-Asko näin on, että se pitää jollain tavalla todentaa, että se on. Koita nyt Minttu-Asko ymmärtää. Että olemassaolos vaatii jollain tavalla, että se jollain tavalla todentaa. Muutenhan meidän maailmankuvassa ei ole yhtään mitään, jos ei me todenneta mitään. Ja sitten kun me kuolemaan, se maailma loppuu siihen meidän osalta.
Minttu ja vanhan lisällä ostat peruna ja mitä kuuluu. No sillä hetkellä se on olemassa sun elämässäsi, mutta ei se muuten ole. Eli se pitää aina todentaa. Toki se voi olla muistoissa ja sä todennat muistojas, mutta käytännössä sun pitää nähdä ja puhua, että se on oikeasti. Ei tässä voi enempää puhua Minttu, koska menee nyt niin sekaisin kyllä, että se pökertyy jo illalla tässä. Tässä ei se rupea miettimään näitä. Mutta mitäs Katja on siitä mieltä, että olemassaolo vaatii aina todentamista? Minttu Haska, että emme tyhjössäkään elä. Sä et Minttu Haska nyt ymmärrä. Kyse ei ole siitä, että oletko se tyhjös vai tyhjö ulkopuolella. Kyse on siitä, että se mitä sä näet ja koet, niin se on se sun maailmas. Mitään muuta ei ole. Eli meillä on jokaisella omat maailmat ja erilainen maailmankuva. Ja mitään muuta ei ole, mitä me itse todennetaan. Se vaan on näin. Me voidaan olettaa, että jossain on jotain, jossain tapahtuu jotain, mutta jos emme itse koeta sitä, niin sitä ei meille ole olemassa. Tämä on se juttu, Minttu Haska. Jos puhutaan, että joku sitten, Katja on todentanut itsensä tähän sattiin, niin ja mä oon todentanut, että sä oot tää satissa. Näin se menee. Joo. Jos me mietitään, että tiedämme, että tutkii jotain avaruutta ja muuta, niin ei nekään tutkimukset ole olemassa meidän elämässä, jos emme itse havainnoi niitä jotenkin. Eli toisin sanoen, meillähän tehdään paljon tutkimusta, ei me tiedetä niistä mitään, ei niitä ole meidän elämässä ennen kuin ne tulevat niin kuin julki jollain tavalla. Eli me todennamme nämä. Minttu Haska sanoo, että enemmän nyt vain itteni jo keskityn, mulla on muutakin. Ei sulla ole mitään muuta kuin sun oma maailmankuvasi. Koita nyt ymmärtää. Ei sulla ole mitään muuta kuin sun oma maailmankuvasi. Se alkoi siitä, kun sä ekan kerran parkasit, ja toki sen jälkeen olet useammankin kerran parkassu, mutta siitä sun maailmankuvas alkaa, kun sä synnyt. Ei ole mitään muuta sulle kuin sun maailmankuva. Ja kaikki asiat, mitkä siinä tapahtuu, ne on vain osa sun maailmankuvasi. Ei ole kyse siitä, että sä oot itsekeskeinen tai narsisti, vaan kyse on siitä, että se on tämä nykytodellisuus, tai aina se on ollut näin, että niin, jos sä mietit vaikka teidän navetassa menee hiiri, niin se mikä se hiiri kokee, niin se on sen hiiren maailmankuva. Se kokee vaan sen, minkä se kokee, ja se on sille olemassa. Ei hiiri tiedä tästäkään lähetyksestä yhtään mitään. Mintos, mä en nyt jotenkin sua ymmärrä, sun pointti nyt. Mä oon kertonut nyt niin monta kertaa sen, että eihän sitä voi määräänsä enempää kertoa samaa asiaa, sehän menee sitten jo hokemiseksi. Koita nyt ymmärtää, Minttu Hauska, se, että kun me elämme täällä maailmassa, niin se on vain meidän oma maailmankuva. Mitään muuta ei ole kuin se, mitä me koemme ja näemme. Meidän maailmankuvassa. Ja tämä liittyy siihen avaruuteen, just kun puhutaan avaruudesta, niin siellä on sama juttu, että avaruus tulee sitten vasta tietoisuuteen, kun se havainnoidaan. Morjesta vaan Stingy Deep. Ihan hyvin tässä menee, että ei tässä ihme. Kesä vietetään ja satissa höpötellään niitä näitä. Ja kerrotaan nyt kaikille, että ei nämä lähetykset ole mitään elämänsä tärkeimpiä myöskään. Nämä ovat vain tämmöisiä tyhjänpäiväistä höpöttelyä. Että ei kannata pahoittaa mieleensä, mutta toki saa, jos haluaa, ei se nyt sitten muuta. Minttu Haska sanoo, että avaruudessa on hiukkaset. No monta sä oot itse nähnyt siellä? Ai mitä söin aamupalaksi? Mitähän mulla oli? Tuossa mä söin ohra rieskaa, Lapin rieskaa ja siinä oli pari kinkkuviipaletta. Mutta Minttu Haska ei niin ymmärrä tuommoista asiaa, että jos joku avaruudessa on hiukkasi, joku ne on todentanut, muutenhan niitä ei ole. Eli niin kuin se on se juttu, Minttu Haska. Sen kun sä ymmärrät, niin sä oot pitkällä avaruudessa. Ja tuosta tuommoista. Oi.
Minttu Hauska sanoi, että sä oot osa niitä joskus, rupesin nyt vänkään taas. Minttu Hauska, sinä vänkäät. Mä vaan kerroin, miten tämä asia on. Mutta otetaan tämmöistä kylmäkahvia. Eli nämä halpisversiot ei ole kyllä niin hyviä kuin ne kalliimmat. Se on kyllä selkeä. Mutta näissä ei tarvitse tätä törppöä palautella. Tuo on vähän semmoinen asia, Minttu Hauska, että se pitää ymmärtää se perusasia, niin sitten tajuu, mitä mä tarkoitan. Mutta jos ei sitä ymmärrä, niin se on mahdoton tehtävä. Tätä ei voi katkaista, ruskaa paidalle noin. Ei ollut kylmäkalja, mä en juo alkoholia, mä oon lopettanut alkoholin juomisen. Eli pääsiäisenä 4. päivä tuli otettua vähän. Sitten mä ajattelin, että en mä alkoholia tarvitse oikeastaan minnekään, niin en ole juonut. En mä ole mitään sanotaanko, miten se nyt sanotaan, enkä absoluuttisesti ole enkä mitään muutakaan. Mä en vaan halua juoda nyt alkoholia, ei tee mieli. Minttu, jos mä heitän vaikea, onko sun hautapaikka tai teillä? Eihän hautapaikkoja myydä etukäteen, Minttu Hauska. Mutta jos sä kysyt, että onko jossain sukuhauta, niin on, mutta en ole sinne kyllä menossa. Sukuhan se pahin on ihmiselle. Kuka niin hullu, että sukuhautaan menee? Katsotaan, valkoisella paidalla näkyy hyvin noin roiskeet, joten pitää olla tarkkana. Minttu Hauska sanottiin myydä. No ei myydä etukäteen hautapaikkoja. Ei niitä varata kirkon pihasta etukäteen. Jos ei ole sukuhauta, se on eri juttu. Tai sitten siellä on valmiiksi joku jo pötköttämässä. Mutta et sä saa ostettua kirkolta etukäteen hautapaikkaa, Minttu Hauska. Valitettavasti. Otappa vähän selvää ennen kuin väität. Venä saat sukulaisia, ei voi valita, ystävät voi, kyllä. No Minttu Hauska, sukuhauta on. No niin, Minttu Hauska. Mä juuri sanoin näin, että sukuhauta. Minttu Hauska, en väittänyt. No sä laitoit, että no myydään tuolla. Mitä se sitten tarkoittaa? Ja mä sanoin, että ei niitä myydä etukäteen hautapaikkoja. Ja sitten sä sanot myydään. Niin etkö se silloin väitä? En mä ymmärrä nyt. Sun olisi pitänyt kysyä teidän alkuperäinen, että onko teillä sukuhauta? Olisit kysynyt näin, niin tämä keskustelu olisi loppunut siihen, kun mä sanoin, että en ole sinne menossa. Että en mä niin hulluksi ole tullut tässä elämän aikana, että menisi sukuhautaan. Vaikka ei nyt sinänsä muuten mitään merkitystä ole, mutta kun voi etukäteen valita, niin en olisi kyllä menossa. Ai perkele muuten, Minttu Hauska, nyt on paha tilanne. Minttu Hauska ei puhunut etukäteismyynnistä. Nyt Minttu Hauska tuli paha tilanne. Kun Minttu Hauska sanoi, että me oltaisiin sukua, niin mietikää, jos mut kuopataan tuonne Minttu Hauskan sukuhautaan, niin voi saatana, että on pahat tilanteet. Siellä olet just rauhassa saanut maata 10 vuotta, niin Minttu Hauska tulee sinne. Minttu Hauskaan ei varmaan hiljaa, vaikka se on kuollutkin, niin se tulee sinne pälättämään, niin pahat tilanteet. Katsotaan, että onneksi ei ole mitään sukuhautoja, sama vaikka vedettäisiin WC-stä alas. Niin tuo Kauhavallassa kuitenkin meitä. No en mene Kauhavalle kyllä.
Sehän toi kuolinjuttu, niin se valitaan asuinkunnan mukaan. Eli kunta hoitaa. Sitten tietysti saa siihen jotenkin vaikuttaa, mutta. Joo. Ei se nyt sinänsä ole hirveästi merkitystä, mutta niin olisiko nyt kysyä ei mun Kauhavalla sillä tavalla ole mitään semmoista tuttuja, koska pitää muistaa, että meidän suku on niin kuin lähtenyt pois Kauhavalta, niin periaatteessa jos haluaa sukulaisia nähdä, niin menee Kortesjärveen hautausmaalle, niin siellähän on paljon. Ja haluaisinko mä Kortesjärveen hautausmaalle? No en. Mä en ole Kortesjärveen, kun pari kertaa olin kuvannut sen kylän ja pari kertaa käynyt koko Kortesjärven kylässä, niin ei siinä mitään yhtenäisyyttä tuohon Kortesjärveen ole. Eli siellä on paljon sukulaisia. Kyllä Kortes, käypä Minttu hauska, kun ohi ajamat, niin käypä kattoon, niin kylläpä löytyy sukulaisia sieltä. Ja on varmaan tuo Kauhavan hautausmaallakin. Minttu saa siihen itse vaikuttaa. Niin, totta kai saa, mutta ei siitä ole kysekään. Mutta se, jos sä kuolet, Minttu hauska, sä et vaikuta enää yhtään mihinkään, että se loppuu siihen. Katja, jos omaisten hoida, niin kunta päättää ja se on se kunta, missä asuu. Joo, ja jokaisella kuntalaisella on oikeus hautapaikkaan, eli Katja, sullakin on oikeus siihen. Katja voi että pitää viemäristä alas. Ei se onnistu, Katja, niin. Siinähän on, kun kuolemassa on sellainen sääntö, että joko sut haudataan tai polttohaudataan, ei siinä ole välimuotoja. Eli ei laiteta putkimiehen harmiksi, vaan se on jompikumpi, Katja. Eihän sitä tiedä, vaikka sun miehes päättää sut haudata ja siihen tulee sitten kuvan kanssa Katjan kuva ja tässä makaan enkä muuta voi. Eivät tiedä. Morjesta Juha, tai miten on avioliitossa pärjätty? Onko tullut jo uudet säännöt taloon vai vieläkö pärjää vanhoilla säännöillä? Minttu hauska sanoi, että mä olen ennalta jo määrittänyt äänestäni paikan. Katsot, Juus oli choukkia. Juotella, tuo oli hyvä, tässä makaan enkä muuta voi. Juu, Katjan hautakivet tulee. Kuva ja tässä makaan enkä muuta voi. Minttu, jos mun mies menee äitinsä ja isänsä vartijaksi, mä menen isään. Ei nyt tuommoista. Tehän olette pitkäaikaisessa rakkaussuhteessa, kai te yhdettä lähdette saappaat jalassa. Oi. Noikin on semmoisia asioita, ei tule mietittyä kyllä. Mutta onhan toi siis lehtouurna niin ihan hyvä kyllä tuohon suhkaksikin. Tinttu hauska sanoo, että ollaan me, mutta susipari on eri pari, luonto vetää. No Minttu hauska, pitäisikö sun vähän ryhdistäytyä ja käyt kosimassa sitä miestäsi? Olisiko aika, Minttu hauska? Meet kylmästi ja nyrkki pöytään, että nyt lähdetään naimisiin, tai miten se sanotaan? Nyt lyöröhän sinetti meidän suhteelle. Eli kirkkohäät nyt komiasti pistät. 30 vuotta vai mitä te olette ollut yhdessä, niin 20 vuotta se oli. Niin Minttu hauska menee naimisiin. Juha Taikin meni naimisiin, hei. Minttu hauska, ota opiksesi. Minttu hauska, että 30 vuotta oltu ei nyt enää. No se on hyvä aika mennä. Hei, siitä alkaa uusi tämmöinen niin kuin kuherruskuukausi ja niin edespäin.
29 tulee 30 vuotta, joo. Siitä alkaa uusi kuherruskuukausi. Alkaa uudet riidat Minttu Hauska. Ja Minttu Hauska se ylä- ja alamäkeä, joo. Eikö se ole tasasta ollut yhtään? Onko tasaisia hetkiä se, kun Minttu Hauska on nukkumassa? Onko ne ainoat tasaiset hetket teidän liitossa? Niin, mikäs peli se tänään tulikaan? Pitääpä katsoa. Oliko se Englanti-Norja tänään vai onko se vasta huomenna? Mikä takia tuossa tuonne välipäivään? (12.7.) Eli kyllä se käytännössä tulee tänään, kun se on 0-0, niin se alkaa niin kuin ensi huomisen puolella, mutta tänään se siis tulee. Joo. 0-0 alkaa, niin käytännössä se tulee tänään kyllä, joo. Jaksaisikohan tuon katsoa? Voi olla kyllä, ettei jaksa. Ei siinä. Tasasta ylä- ja alamäkeä sinnikkäitä, kun vaan ollaan. No mistä teki enää riitelette, kun 30 vuotta olla yhdessä, niin mistä enää keksii riidan aiheita? Että kyllä ne on kaikki varmaan, Minttu Hauska käyty läpi noin. Onko sukat jätetty väärinpäin ja kumpi tiskaa ja niin edespäin. Niin 30 vuodessa ne on jo hiotuttu pois, että ei siellä ole enää mitään ongelmakohtiikaan. Vai onko Minttu Hauska niin mustasukkainen miehestään, että sekin voi olla. Että sehän ei laannu sitten, jos tuossa iässä on vielä kovin mustasukkainen, niin sehän ei sitten laannu kyllä se homma. Tuppaa vähän pahenee vaan. Katsotaan, että Norjasta voi riidellä. Ja Minttu Hauska yrittäminen raha. Vai rahasta riitelette, joo. Onko sitä liikaa, Minttu Hauska? Eihän rahasta voi riidellä, jos ei sitä ole. Että sitä täytyy olla sitten liikaa, että saa riidan ai. Luulisin, että siellä on pahin pelko se verottaja, ettei puolison kanssa tarvitse riidellä. Luulisin näin, mutta enää mikään mistään mitään tiedä. Minttu sanoi, että ei yrittäjällä ole liikaa. Niin, Minttu Hauska, semmoinen vielä. Oliko sulla niinku sikatila? Tän sä voit kertoa. Se ei ainakaan mitään hirveän hankala asia. Että onko sulla niinku sikatila? Vai siis maatila, missä on lehmiä ja muita? Vai onko se pelkkää viljelystä vaan? Katja sanoi, että onneksi ei ole mustasukkaista eikä rahasta tarvitse riidellä. Minttu Hauska ei kerro. No niin, ei se ole pakko kertoa. Mutta sä sanoit, että sä asut 100 kilometriä Lappajärven keskustasta. Eihän Lappajärvellä edes pääse 100 kilometriä pois keskustasta. Sehän tulee seuraava kunnan alueelle jo. Voiko Lappajärven keskustasta lähteä Linnuntietä 100 kilometriä niin, että pysyy edelleen Lappajärven asuinalueella? Ei voi. Lappajärven kunnan suurin pituus Kaakosta Luoteeseen on vain noin 30–40 kilometriä. Jos kuljet 100 kilometriä Linnuntietä mihin tahansa suuntaan... Joo, Minttu Hauska, et asu 100 kilometrin päässä keskustassa. 40 kilometriä on maksimi.
Maksimimäärä. Minttu Haskalla kahdenkeskisyydessä elämässä ei ole mitään, se yrittäminen ynnä muu. Juha taas, että Minttu on hyvä tyttö. Kuulitko Minttu Haska? Nyt sait Juha täältä kehut täältä. Minttu on hyvä tyttö. Joo, sitä mä muistelin, että eihän sieltä Lappajärvellä pysty 100 kilometriä ajakkaan niin, ettei mene eri kunnan puolelle. Mutta joo, eipä se nyt merkitystä sinänsä ole. Ennenhän sitten oli maanviljelijä ja nyt ne on tosiaan yrittäjiä siinä mielessä, että EU-lainsäädäntö ja muut, niin on ihan älyttömiä kyllä. Minttu Haskalla kahdenkeskisyydessä elämässä ei ole mitään, mutta mietipä, jos te menisitte naimisiin, niin voisi tulla semmoinen kuherruskuukausi siihen, että ei se huono asia. Monethan menee vanhoillaan päivillä naimisiin. Minttu, en ole niin väittänytkään runnari, sä luet mulla kuin piru raamattu. Kyllä sä tuolla laitoit, että sä oot 100 kilometrin päässä. Missähän se nyt oli tuolla Minttu Haskalla? Kun mä sanoin, että jos siellä Lappajärven keskustassa joku ajan, että sä et tiedä siitä, niin sä sanoit, että sä oot 100 kilometrin päässä, mutta tarkoittiko se sitä, että sä oot tällä hetkellä, etkä asu? Mitäs tossa? Mistäs tossa Minttu Haska lukee? Kyllä mun mielestä tuossa lukee runnari, niin se, en kun en ole siellä ollut noin 100 kilometrin päässä sieltä traktorin ytimestä, niin ei se onnistu kuin Lappajärvellä. Kai tässä olet Juhakin nykyään yrittäjä. Minttu Haska, että mä en ole kylän sisällä sitä väittänytkään, lukihäiriö siis. Eihän se ole mikään kylän sisällä, vaan kunnan sisällä. Kunnan rajat on 40 kilometrin päässä. Eli en mä ole mitään väittänyt sillä, sillä tavalla. En ole väittänyt mitään. Mä sanoin sulle, että siellä keskustassa ajaa traktorit, niin sä et ole paikalla, niin et näe sitä. Sä kerroit, että sä oot 100 kilometrin päässä. No miten tämä pitäisi sitten ymmärtää? Miten tämä pitäisi Minttu Haska ymmärtää? Mutta 40 kilometriä, 100 kilometriä on siinä pieni heitto. Minttu Haska sanoi halussa vängeltä, mutta jos sä puhut puuta heinää, niin mitä siitä voi, jos sä sanot ton ihan päin helvettiin, niin mitä siitä voi muuta kuin kysyä, että ei se voi pitää paikkaansa. Näin se vaan Minttu Haska on. Ai sä et ole Lappajärvinen ollut 30 vuoteen. Okei, no se selittää sitten. Mutta niin sä sanoit jossain vaiheessa, että sä oot Lappajärvelle. Okei, no se selittää sitten. Eli tässä on tarina ollut välissä, mutta mä en ole sitä ollut kuulemassa. Eli mä en tiedä, mitä muuten on muualla tapahtunut, mutta täällä lähetyksessä joskus sä sanoit, että sä oot Lappajärveltä, mutta ilmeisesti et asu sit Lappajärvellä. Okei, no niin. Tämähän Minttu Haska selittää. Nythän meille meni hyvä vänkäys tässä piparissa. Sä oot syntynyt ja sinne päädyt. Joo. Joo, okei. No niin se selittääkin tämän sitten. Mutta nyt tässä meni hyvä vänkkääminen pipariksi. Sä pilasit hyvän vänkkäämisen Minttu Haska nyt. Mutta toi päätyminenkin on semmoinen, että jos asut eri kunnassa ja sun puoliso esimerkiksi haluaa sut sinne kuntaan hautaan, niin sä meet sinne kyllä. Eli no sukuhaudat voi olla kyllä, mä en tiedä miten se käytännössä menee, mutta onko sillä nyt merkitystä? Niin vänkäys loppu kuin seinään, joo, kyllä. Se on paha juttu, se on paha juttu. Joo. Koska juotaja aikoo Suomessa käydä niin seuraavan kerran? Sä oot aika kauan ollut pois täältä, niin
Vai onko sulla mitään hinkua tulla käymäänkään? Suomessa toki kesä on kyllä hyvä, mutta... Katja Vänkäys meni pipariksi, joo, niin meni. Pitäisi olla Seppo hovimestari paikalla, sehän saisi tuosta vielä jatkettua johonkin suuntaan tuon Vänkäys. Mutta kyllä Minttu Kauska, kai meidän täytyy tyytyä tänään, että ei meistä ole vänkäiksikään. Aika hyvin ollut muuten paikalla katsojia, 27 on nytkin. Ja pistäkääpä yläpeukkuun tämänkin kanavan aamulähetyksiä. Mähän teen näitä vuoron perään aina tonne. En tiedä joka päivä, mutta vuoron perään ja niin edespäin. Tänään tulee 12 jälkeen tänne, muistaakseni tulee ajeluvideo taas. Niitäkin on paljon toivottu ja mä oon nyt tehnyt sillä, kun mä ajelen, että ei ole mitään semmoista tarkkaa suunnitelmaa. Juotajat sanoi, että olen ostanut jo buddhalaisen paikan täältä Thaimaasta. Eli oletko sä nyt sitten buddhalainen vai pääseekö sinne kristinuskos vai oot sä ateisti? En mä sitäkään tiedä. Minttu Asko laittoi yläpeukun. Näin kauan piti vänkätä ennen kuin tuli yläpeukku. Jumalauta. Katsotaan, että Suomen kesät on nyt 10/10, niitä pitäisi markkinoida kuten Lapin talviakin. Joo, kyllähän nyt siis tänäänkin on semmoinen 20 astetta, voi nousta tuosta vielä päiväaikaan, mutta tämä on hyvin kesäinen ja vihertävä keli kyllä. Erittäin hyvin sanottu, että tässä oli malliesimerkki siitä, kun runnari itse, joka tykkää aloittaa vänkkäämistä. Vänkkäämiset on kivoja, nehän on mukavaa. Se on vähän niin kuin, se on omalla tavallaan semmoista keskustelua olla eri mieltä. Mun mielestä on hienoa, ihmiset on eri mieltä ja niin edespäin. Sä oot niin nuori vielä, että sä et ymmärrä että sitä voi olla eri mieltä, ettei tarvitse riidellä. Että se on niin kuin, omalla tavallaan siinä oma ajatusmaailmaakin aina oma ajatusmaailma aina vähän niin kuin aukeaa, kun vänkkäilee. Juotaisi, en usko siihen roskaan. Minttu, jos monta lähetystä vaatii yläpeukkua. Vai vaati? Juotaisi, vaikka olen tehnyt kirjankin siitä. Joo, mutta sinne voi varata paikan, vaikka ei kuulu siihen uskontoonkin. Aika mielenkiintoista. Kateessa niin ja viileitä verrattuna muihin maihin. Erittäin hyvin sanottu, että en pahalla tarkoittanut. Eikä mä niin sanonut, että miten sä nyt tarkoitit, mitä tarkoitit, ei kai siinä. Katsos paljon niitä yläpeukkuja on täällä nyt, kun mä en tuosta näe sitä. Vain 11 yläpeukkua, se on kyllä aika vähän, 30 katsojaa. Nyt pientä ryhtiä. Minttu Hauskaakin piti vähän härnätä, että sai yläpeukku. Mutta on se nyt ihan hyvin kuitenkin toistakymmentä yläpeukkuun. Koska tämä on ehdottomasti ihan paljon pienempi kanava kuin se toinen, minne mä aina välillä teen. Tuossa muuten puhelimella, kun Juhata ihan on kohdannut jotain tuonne Google Playhin, niin mä mietin tuossa vaan, kun jotain sovelluksia avaat, mä tykkään semmoisista niin secret-jutuista, missä etsitään esineitä ja tämmöisiä. Ne on kivoja pelejä, mä tykkään, mutta aina kun sä lataat yhden, niin sitten kun sä aloitat, niin se työntää koko ajan kaikkia muita ohjelmia mainoksia, että pää menee sekaisin, niin se alkaa kyllästyttää aika nopeasti kyllä. Eli noissa sovelluspalveluissa on se vika, kun sä otat jonkun sovelluksen, että sä pääset sitä edes kunnolla käyttämään, kun se työntää 5-6 uutta sovellusta katsottavaksi. Että ihan perseestä suomeksi sanottu. Mutta sehän niissä on, että ne rahoittaa itseensä sillä, että ne mainostaa toisiinsa ja sitten se on semmoinen ikiliikkuja. Katja, sä oot nyt sitten Norjan voittoa kohti. Katja, sulla oli Haaland, eikö toi Kanekin myöskin rivistössä, eikö ollut?
Minttu, olisiko nurmikkoa pitäisi viittiä lähteä leikkaamaan? Juotaisat Google on tarkka poika. Joo, tänään se tuotti ongelmia. Mulle taas oli päivittänyt se, kun mä laitoin viimeksi kiinni. Ja hiiren, se oli taas pistänyt pois toiminnasta. Se aina tekee sen välillä. Mutta mä kun tänään avasin tämän koneen, kun tässä tulee yleensä se näkymä, mikä tiedätte, mikä tulee, niin tässä tuli taas joku MSN näkyvä ja ensimmäisenä oli Vita Pro-mainos, kun mä avasin tietokoneen. No mä laitoin ne pois siitä, niin sen jälkeen tuli tämä normaali näkymät ja niin edespäin, mutta se oli sitten hiiren hävittänyt, että mun piti uudestaan asentaa tuo hiiri. Se tekee sitä aina muutaman kuukauden välein, niin tämä on outoa kyllä. Ja sitten se yrittää sitä MSN ja sitä Microsoftin paskaa työntää tänne joka välissä. Eli vaikka miten laitat asetuksista ei sitä ja poista, niin se työntää sen aina uudestaan, kun se päivittää. Että on tämä, me ollaan aikamoisia mitä me nyt ollaan, lypsylehmiä tässä tietokoneen käytössä. Katja ei lataa mitään, pakko oli Google ja Microsoftin autenttikaattorit siinä. Joo, ja nehän tekee sen, että ne työttää sitä omaa paskaansa aina välillä sitten. Mintuasta oli jo vanha räpylävalmius silloin, niin rupesi kovaa sataan, jos nyt olisi kuivahtanut. Katja sanoi, että ei ole kaneja, eivät rahulit riittäneet. Ota tuosta tuo erittäin hyvin sanotun taktiikan, että latailet vaan, vaihdat vaan kylmäpäisesti pelaajia ja katot sitten lopputuloksen jälkikäteen. Mutta joo, en mä usko, että tuolla enää pelissä tulee nousemaan kovinkaan paljon, että niin vähän on pisteitä odotettavissa ja pelaajat laittaa samoin pelaajia. Että kyllä musta tuntuu, että tämäkin on hävitty tämä peli. Alku oli hyvä tässä Fantasu-peleissä, mutta sitten jotenkin meni perseelleen. Ja olihan mulla Espanjan joukkueesta monta eilen mukana, mutta ei Espanja oikein silleen oikeat pelaajat tehnyt maaleja. Ja onhan mulla siis tuonne Argentiinin peliin toi Sveitsin maalivahti, mikä torjuu kaikki Messin yritykset. Se tietysti tuo pisteitä, mutta. Saapi nyt nähdä. Kassellaan sitä sitten. Tuon on noin hyvin tuommoisia. Mä ihmettelen kyllä, että miten tuo Katja pärjää noin hyvin, että sen kyllä täytyy aika tarkkaan jaksaa lukea noin ohjeistus. Erittäin hyvin sanottu, jaksaa lukea noin ohjeistukset. Mä en itsekään oikein jaksa, että mä oon liian laiska paneutumaan. Eli mä menen vähän sillä tavalla, niin kuin sinäkin taidat mennä, että vähän musta tuntuu tyylillä. Eli runnaten mennään tuohon peliin, niin siinä käy sitten monesti tällä tavalla. Katsoin, että oli mullakin Espanjassa 4 ja silti tokana aina ei voi voittaa. Niin. Mintos, joo, pöytätietokone pitää uusia. Kaikki ongelmat se heittää siihen. 400 € olisi pitää laittaa, että uusi, se ei viitti. Kaikki johtuu Windowsin 11 ei päivittymisestä, ei prossut muut riitä, joo. Joo, kyllä tämä Windows on semmoinen hassuhauska laite kyllä, mutta aikoinaan kun oli se Windows 98, niin se oli kyllä siinä mielenkiintoinen. Mä itse kokosin sen tietokoneen ja sitten sitä piti joskus käyttää, mutta sitten kävi niin, että se oli joku niin kuin iso tiedosto, niin se levytila oli niin pieni ja se kaatui koko kone. Sen jälkeen piti asentaa kaikki uudestaan, kaikki hiiret ja näppäimistöt ja kamerat ja kaikki mahdollinen uusiksi. Ja olihan se työlästä. Ja joskus kävi niin, kun se kaatui se Windows 98, sitten sä rupesit asentaa sitä uudestaan, asensit, pistit kaikki, ja sitten kun se melkein oli valmis, niin se kaatui uudestaan. Eli tämä on joskus 3 kertaakin on se tehty uudestaan, niin oli se kyllä pitkä aika. Ja siis omalla tavallaan silloin oli se, että se ei niin nopeasti tehnyt sitä hommaa, että se kesti pirun kauan, että se nousi jaloilleen. Tunneista puhuttiin. Joskus meni jopa 4 tuntia, että sai Windows 98 uudestaan toimimaan. Voi olla, että meni enemmänkin.
Juotaisen Katja on niin sanottu säkäsuku, eli lottovoittoja. Joo, niin, no mä oon sanonut sen, että Katja tietysti osaakin, mutta sillä on lisäksi vielä helvetin hyvä tuuri. Mintuosuudet ei ollut 18 sarjaa millenimeitä tai jotain. Katja sanoi, että nyt mä menin runnarin taktiikkaan ja huonosti kävin, nyt pitää tsekkaa kuten ennenkin. Ai jumalauta, taas mun vika, jos Katja on ottanut väärä pelaaja. Oi jumalauta. Erittäin Katja, me ollaan runnarin kanssa huonompia pelaajia kuin sinä. Älä nyt yhdistä mua ittees, erittäin hyvin sanottu. Älä yritä meitä sekoittaa kesken. Mutta toki Katja on hyvä pelaaja ja se on hyvä tuuri, että se on totta. Mutta kaikki tähdet ja kuninkaat kaatuu aikanaan. Näin se menee. Katja tietää nyt, että syksyllä elokuussa alkaa Premier Fantasy Liiga Englannissa ja Katja tietää nyt jo, että Katjahan on siis siellä maalitaulu. Se on aivan selkeä. Nyt ei anneta Katjalle enää sääliä. Erittäin isot runnari ehkä vähän muu huono, kun se valitsi Ronaldon joukkueessa tunteella, eli kylmempi pelaaja pitäisi olla. Siis mä otin Ronaldon pelkästään taitojen perusteella. Eli Ronaldohan ampui esimerkiksi rangaistuslaukauset sisään, toisin kuin Messi. Mutta Portugalin joukkue oli huono, kuten mä sanoin alussakin, että Portugalin joukkueena jo pärjää. Niinhän mä sanoin silloin. Ronaldohan on hyvä pelaaja ja oli se tuollakin, että se oli 8 kilometrin juossut joka peli suurin piirtein keskimäärin. Onhan se siis painanut menemään. Eli Ronaldo vähän aliarvioidaan kuitenkin, että se on hyvin joukkuepelaaja ja tekee paljon töitä kentällä ja muuta. Ja jossain joku sanoikin, että se kyttää sen rangaistusalueella, mutta miettikää, jos se 8 kilometrin juoksee, niin ei se ihan pidä sekään tarina paikkaansa. Terveisit vaan Kaamolle. Eli mutta hei, erittäin hyvin sanottu, jos haluat katsoa, että kumpi meistä on parempi pelaaja, niin katso sitä sarjataulukkoa, sieltähän sen tietää. Siitä sen näkee, mikä on tilanne. Ei sitä tarvitse sen enempää arpoa. Sä yrität vaan saada sun huonon sijoitus jotenkin käännettyä, että se olisi parempi, mitä se on, mutta kyllähän se ei ole kovin hyvä. Eli katsoppa erittäin hyvin sanottu sitä sarjataulukkoa siellä, jos kiireeltäisi kerkeet. Mintuassa, onko tehnyt noissa isoissa matseissa seurana hattutemppuja? Siis joo, toi hattutemppukin on vähän semmoinen, että entisellä hattutemppu oli semmoinen, että tehtiin 3 maalia tehtiin peräkkäin. Nykyisin hattutempun saa silleen, että tekee 2 maalia, joku tekee välissä ja sitten tulee 3, niin se on hattutemppu. Et sekin on muuttunut, mutta eikö toi Messi tehnyt hattutemppu? Siis tämän uuden sääntöjen mukaisen hattutemppu. Katsotaan, no mitä veikkaat, on 8 vai 5? Mä sieltä 2 tai 3 Fantasyssä. Mä oon kerran voittanut tuon Fantasun liigan. Ja erittäin hyvin sanottu, nythän sulla on kiukku päällä, niin seuraava Fantasun liigaan tuut sitten, niin katsotaan siellä sitten sitä tilannetta. Mutta yleensä ne pelitilanteet katsotaan sitten, pelitilanteen jälkeen niin katsotaan sarjataulukkoa, että siitä näkyy, kello on mennyt hyvin ja kellä huonosti. Katsotaan, hattutemput on lätkässä. No eikä ole, kun on jalkapallosta tullut hattutemput, Katja. Jääkiekko vaan ominut noita hattutemppuja. Milloin jalkapalloon tuli käsite hattutemppu? Käsite hattutemppu, hat trick, siirtyi jalkapalloon 1870- ja 1880-lukujen taitteessa. Termi on peräisin kriketistä vuodelta 1858, jolloin 3 peräkkäistä porttia ottanut syöttäjä palkittiin katsojien keräämillä rahoilla ostetulla hatulla.
Ensimmäinen virallisesti kirjattu 3 maalin suoritus jalkapallossa tapahtui maaliskuussa 1878, kun Skotlannin John McDougall teki 3 maalia Englantia vastaan, minkä jälkeen sana vakiintui nopeasti myös jalkapalloterminologiaan. Eikö jalkapallossa ollut ensin, että 3 maalia piti tehdä peräkkäin, ettei kukaan muu saanut välistä tehdä maaleja eikä vastustaja varsinkaan? Alkuperäinen brittiläinen määritelmä vaatii vain 3 maalia samassa ottelussa ilman lisäehtoja. Kuvailemasi tiukempi sääntö, jossa maalien täytyy syntyä peräkkäin saman puoliajan aikana ilman muiden tekemiä maaleja välissä, tunnetaan nimellä aito tai täydellinen hattutemppu, flawless hat-trick Kallessa Lupenreiner hat-trick, ja se on käytössä erityisesti saksalaisessa ja osittain pohjoismaisessa palloilukulttuurissa. Joo, eli ei ole jääkiekko 1800-luvun kriketistä siirtynyt jalkapalloon. Katja nostaa käden pystyyn merkiksi. Juosa Tokinen Saturday, joo, Saturday Night Fever on tänään. Petät Hunsille hämmintä 23 auringossa ja plus 1000, mitä? Minto, olisiko sama mies pitää tehdä? No tietysti, se muuten olisi hattutemppu. Juha tai vastaa itse itse. No siinä ei kyllä voi riitaa saada aikaiseksi, kun kysyy ja vastaa itse. Vai mitä Minttu Hauska, voiko siinä saada enää riitaa aikaiseksi? Vai onnistuuko? Jotkuhan täällä on nähty tapauksia, jotka osaa itsensä kanssa riidellä. Niitäkin on ollut täällä joskus sitä kuumina multilive-aikoina oli henkilöt, jotka riiteli itsensä kanssa. On näitäkin nähty kyllä. Mulla ei ole kyllä mittaria, mutta en tiedä lämpötila. 29 kuulostaa aika kovalta. Ai niin, mutta Juha Tai on tuolla taimalla. Katsotaan lördääks lauantai. Kello on nyt 11. Ja tää näyttäisi 22 astetta olevan lämmintä. Kemissä on kuumempaa kuin täällä, Pete. Jumaklavita. Mutta 25 menee tänään, että helle rajaa menee, mutta ei ylity tänään, eikä huomenna sataa vähän vettä. Eli missä ne 27 on, ne ainakaan täällä näy. Ei ole kyllä uskomatonta hellettä tiedossa, ainakaan tämän sään mukaan. Vetäsät Juha liian kuuma Perämeren potralle pojalle, kun on tottunut siihen -30. Katsotaan, että niinhän voi sitä itsensä kanssa riidellä, jos on mielenterveysongelmia. Mintuosta ei itsensä kanssa kannata tapella, aina häville jää. Kuhma rupeaa olemaan. Kyrksiletissä 20,5 ja pilvissä. No siellä on kylmää. Siellä on kylmää. Mutta joo, 3 tuntia tässä on höpötelty ja niin mä taidan lähteä tästä ruoan valmistukseen viettämään tätä päivää. Äkkiä meni 3 tuntia taas tässä. Et kyllä tässä niinku aika vierähtää nopeasti. Ja kiitos kaikille. Olen pahoillani, jos joku pahoitti mieleensä. Se ei ole koskaan tarkoitus, mutta aina roiskuu, kun rapataan niin sanotusti. Mutta en mä nyt usko. Vähän aikaa vetää henkeä, niin siinähän se menee. Eli mukavaa lauantaipäivää kaikille ja katsotaan tuossa puolen yön aikaa sitten jalkapallopeli, jos jaksetaan. Mä en kyllä epäile, että mä en jaksa, mutta jotka jaksajat jaksaa. Katja, jaksajat jaksaa. Joo, kiitos kaikille. Muistakaa yläpeukut myöskin, ne ei ole tässä pahitteeksi yhtään. Heippo ne.